Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Niklas, moro. Niklas. Niklas, suomeksi. Hela konkka ronkka. Juuri se. Okay. Mitäs me tehdään? Puhutaan. Me keskustellaan. Tämä on podcast ja podcastissa keskustellaan ja puhutaan, mutta meillä on tänään kyllä myöskin testoton joskus. Tänään on aika harvinainen. Mä en tiedä, onko meillä ikinä ollut 5 ihmistä. Ehkä joskus on ollut. Nyt luokitellaan meidät ihmisiksi. No sua nyt ei, kato sun tukkatyyli, saatana. Otetaan koppi, ketkä kaikki tuntee ketkä? Ketkä on tavannut Nikon, eli Isi Oivan Instagramissa? Aluksi puffa vähän se. Mä löysin Nikon Instagramista, mä vaan repesin sen jutuille, siellä on niin hauskat jutut. Niin ketä on nähnyt Nikon aikaisemmin? Niko on mulla ainakin uusi tuttavuus. Joo, sama. Loput tästä mä tiedänkin. Onks... Sama. Joo, kaikki. Mikä? Sama homma, kaikki mä tunnen. Joo. Ketä? Kaikki mä tunnen paitsi Niko. Entäs Niko, ketä kaikkea näissä sä tunnet? Joo, mä tiedän teidät kaikki. No niin. Mutta nyt te tunnette myös hyvin Nikon. Hyvin toispuolisesti. Joo, ei, mä löysin Nikon tuolta jostain IG-maailmasta ja mä repelin sen jutulle, niin mä ajattelin, että tää on hauska tyyppi. Ja me jotain höpöteltiin niitä näitä ja... Päätin pyytää Nikoa tänne messiin. Nikolla on vissiin vähän talousongelmia, kun ei internetmaksu hirveän hyvin hoitanut, kun se lankaa niin vitun paljon. Halusiko joku sponsoroida Nikolle varma interneti? Se tulee tänne mun puhelimen kautta. Niin. Ai perhana. Sä tarvit muuten sitten puhelimen, kun pelataan sitä tietovisapeliä, niin onko sulla joo. Kaikki ottaa puhelimen joo. Sitten jokin holleen? Niin kuin sä näit äsken, niin mulla on puhelin tässä. Kyllä, no niin. Niko kuulostaa ihan vitusti Antti Halmolta. Vois sanoa niin, puheen Antti. Nyt siinä se oli. Mä oon miettinyt tuota pitkään, miksi se kuulostaa niin tutulle. Mutta se on Antti Halmon kaksosääni. Joo, Turun aksentti toi ääni. Mä olen Halmon kanssa käynyt samalla salilla silloin kun mä aloitin käymään 82, niin Halmo oli silloin niin toi siellä sit aloitellut jo podaamiset ja se oli niinku varmaan sali isoimmin mörkö ja siitä mä oon ottanut mallia. Mitäs Halmolle kuuluu? Ootteko te miten paljon yhteydessä? No mä olen vaihtanut jo sali pitkän aikaa sit, mutta siellähän se on ollut niin kun, jos mä en väärin muista, niin on ollut telakka palomiehenä
viimeksi ainakin, kun mä muistan. Bodaaks Halmo vielä? No, ei. Kyllähän se varmaan muuttunut semmoiseksi satujumppailuksi, ehkä jos häneltä kysyy, mutta et, tota, ei ainakaan mitään semmoista tavoitteellista. Onks Mike ollut Halmokas tekemisessä? Tehtiin se podcasti siinä viime vuonna. Ah, joo, pitää käydä. Siellä veneellä. Siellä veneilee siellä ja tota, giggailee. Halmollahan on kans papukaija, eiks niin? Isopi. Ossi. Ihan sen mä oon nähnyt jossain sen Instagramissa itseasiassa, niin sen mä muistan. Sä kävi Länkilläkin sen kanssa. Se ei ikinä puhu mitään, Ossi, kun siinä menee ylään, niin se tota, menee hiljaa. Mä en tässä saa puhumaan puhelimella, mutta ei sano mitään. Joskus miettinyt, että semmoinen voisi olla hauska lemmikkinä. Timohan sen varmaan tietää. Isot papukaijat pitää vitun kovaa meteli, niistä lähtee sitten oikeasti meteli. Meillä on niitä kolme. Ja vissiin aika häirikköjä. Joo, ja tota, mä olisin voinut hankkia sellaisen ison silloin, mutta ne sanoi, että ne tarvii paljon enemmän lentotilaa, koska mä halusin, että ne pystyy lentämään. Mun mielestä on niin väärin, että linnut otetaan se lentokyky pois. Mutta ne vaatii enemmän lentotilaa, ja sinne sanoi, että ne on kanssa oikeasti aika isoja vahvoja. Ne voi repästä sut vaikka sormen tai silmän aika helposti irti. Tiedätkö, mä olin vaan holy fuck, tiedätkö, että mulla ei yhtään mitään kokemusta linnusta. Sitten sanoi, että meillä on nyt pienempiä papukaija, ne on kanssa vekkuleita. Sitten aloitetaan niistä. Että. Mutta linnut on tosi makeita, mutta eläimistä puheenjohtaja tuli ihan extemporea mieleen. Kello on kokemusta lehmistä? Oletteko te ikinä ollut lehmän kanssa tekemisissä? Muuta kuin omien naisten kanssa. Mutta siis niin, mä meinasin just, että uskallanpa kysyä. Niin. En ikinä. Ei. Mulla on vuohi. Mä oon vaan syönyt niitä. Siis Arturilla on vuohi. Viekö se on hengissä se vuohi? No, on. Se on vaihtunut väriä, se on harmaantunut vaan, sanoi ikään. Ai se tulee vanhaksi niin kuin sillä lailla. Samalla tavalla koirin. Ilmeisesti joo. Onhan se, mitä se varmaan 6-vuotias ehkä, Jalmari. Mutta se asuu tuolla Mutsin luona, näissä täällä kaupungissa. Siis meidän naapurin lehmä oli mennyt väärän aitauksen. Mä en tiedä, miten se oli mennyt sinne. Sitten mä hollasin silleen, että hei, sun lehmäs on tuossa meidän naapurissa niin päässyt väärään paikkaan. Ja se oli, että joo, ei mitään, mä tuun sinne. Sitten lehmä piti saada niin kuin pienestä aitauksesta läpi toiselle laitumelle. Sitten se mun naapuri vaan silleen, joo, yritetään niinku puskea se sillä tavalla, että viedään se niinku, ohjataan se lehmä silleen. Mä ajattelin, että tämä on vitu simppeli juttu. No mä laittiin tekemään sitä ja ei jumalauta, siis se lehmä vaan kääntyi ympäri. Se lähti, tulee mua kohti. Ja tota, okei, Niko teki joku ihme tempu. Oh, mä tein jonkun hieno tempun näköjä. Mulla näkyy kaksi. Mä yritin yhdistää ton vähän parempaan nettiin. Noniin. Tämän läppärin. Mut se lehmä kääntyi ympäri ja se lähti tulee mua kohti. Sitten mä vaan ajattelin, että okei, tää on helppo juttu. Mä niinku levitän kädet ja on tälleen, niinku, että se kääntyy. ei todellakaan. Se vaan tulee ja tulee. Mä sen niinku, että 5 metriä, 3, 2, 1, fuck, väistin sitä tolleen vai. Se vaan meni ihan siis, se olisi tullut musta suoraan vaan läpi. Ihan hullu. Ihan sairas. Ei jumala, tää on iso eläimi. Siis se ei ollut härkä, se oli ihan kokosia. Se on niinku, joo. Siis hevosen pystyy jotenkin kontrolloimaan. Hevosista mulla on jonkin verran kokemusta nyt, mutta se lehmä oli ihan hullu, ei mitään, se vaan niinku, täältä mä vittu tuun. Huhhuh. Mut lehmät on vitun tyhmiä. Ne ei tajua mennä, että se on reikä aidas, ne ei tajua mennä. Joo. Ne on niin hölmöä. Joo. Et mäkin ajattelin, että on hauskaa, jos olisi karja ja tälleen joskus. Mut mä katsoin sitä touhua, mä ajattelin, että tää on aika työlästi, että saada iso määrä lehmiä siirrettyä seuraavaan aitoon. Niin, pitää olla jotkut paimenkoirat näkään siihen. Joo. No ei se hirveästi auttaa, kun Rottweiler räksyttää ja stressasi sitä lehmääsi koko ajan vieressä, niin sai vähän ekstra boosti niistä. Joo. Mitäs Nikille kuuluu? Ihan hyvä. Nyt pitäisi viikonloppuna juhlia omiin valmistujaisiin, niin on niin kuin rankka viikonloppu pitkästä aikaa luvassa. Sitten varmaan loppuvuoden voikin taas olla rauhassa. Me nähdään sitten viikonloppuna. Joo. Tule ajoissa paikalle. Onko tuota seuraavia kisoja yhtään vielä? Niin kuin? No siis nytten mä oon tässä aloitellut niin kuin varovaista offia. Nyt pitää tsiikata tuossa justiinsa noitten niin kuin valmistajien jälkeen vähän, että mikä on niin kuin tämän hetken toi terveystilanne ja sitten vähän siitä analysoida, että otanko silleen sitten loppuvuoden iisiä vai uskaltaisiko lähteä niin kuin loppuvuodesta ehkä puskemaan vielä. Et katsotaan vähän sen, että miltä näyttää ja sitten sen mukaan niin kuin
vähän niin kuin oikeastaan eletään, että hei, sen ehdoilla. Kysytään tästä, kaikilla on, meillä on jonkin verran nyt niin kuin kehonrakennus- ja bodauskokemusta, niin kenellä kaikilla on ollut jotain terveysjuttuja, terveysongelmia tai jotain terveyden tilaa? Sanotaanko näin vaikka, että ei johtuen kehonrakennuksesta tai jotain, mitä teidän täytyy ottaa huomioon ruokavaliossa elämäntilanteen. Onko jotain sairauksia, leikkauksia, onko isompi lihasmassa aiheuttanut jotain sydänkomplikaatioita tai mitä ikinä, koska mä just puhuin tuossa Snapchatissa asiasta, että mä harrastin niin kuin bodausta 10 vuotta, mitä ikinä se nyt tarkoittaakaan, tiedättekö te, ja mulla ei ikinä ollut mitään niin kuin ongelmia terveyden kanssa. Mun veriarvot on aina ollut ihan priimaa. Joskus on ollut joku HDL pikkusen alle viitearvoin tai LDL pikkusen, mutta niin kuin tosi marginaalisia juttuja, jotka on niin kuin tälleen korjattavissa vaan ruokavaliolla liikunnalla. Mutta onko teillä ollut mitään sellaista, mitä te joudutte koko ajan tsekkailla, jotain luontaista syntymäperäistä sairautta tai isomman lihasmassan kautta tullutta ylirasitustilaa, tämmöisiä. Aloitetaan vaikka Mikestä ja mennään järjestyksessä eteenpäin. No mulla ei ole kyllä muuta kuin sit just noita vammoja, että selkäleikkaus on takana ja tälleen näin, että ei ole niinku sitten taas niinku itse terveyden kanssa niin ollut kyllä mitään. Entäs Mike? Ei mulla ole mitään ollut. Vähän on elävä esimerkki. Mitä? 50 tänä vuonna, että hormoni piti tappaa. Mutta... Niin, tota mä just nauran, koska mullekin on joskus saanut, että se kuorat tänne 30. No vittu, tässä on vielä on, come on. Ei ole mitään ollut. Että, mitä niin sanotaan siis perusjuttuja, että menee lihaksia rikki, mutta se nyt on ja eri asia. Puhutaan niin kuin sisäelinterveydestä tai jostain niin kuin sairaudesta. Ei ole mitään. Että. Eturauhan oli kuin viimeisen päälle kuin nuorella miehellä, kun kävin senkin tsekkauttamassa. Niin. Ei ole mitään. No Arttu, eikä no, Arttu on aika. En mä usko, että tulet. Arttunille ei varmaan mitään ikinä ollut vielä. Synnynnäisenä sairautena on tietenkin keliakia, mikä nyt ei sinänsä bodaukseen silleen vaikuta, että kaiken saa gluteenittomana, niin se on hito helppoa, mutta tietenkin verenpaineet on semmoinen, että kun puskee korkeinta offipainoa, niin semmoinen vielä täytyy pitää silmällä, että tekee kardion silleen ja ei joka päivä käy mäkkärissä, niin silläpä ne pysyy sitten kurissa, mutta kyllä nämä verenpaineet on semmoinen, että ne jossain plus 140 hujakoilla on käynyt, että niitä täytyy tarkkailla, että ne pysyy kurissa. Sekään sehän on se, niin kuin, ei sekään nyt niin paha vielä ole, mutta niin kuin, jos se on niin iso korkein. Ei, mutta on pidemmän päälle semmoinen, mikä alkaa sitä rasittamaan kroppaa. Sitä tietenkin tarkkailla, mutta siis ei mitään sen vakavempaa. Sielläkin loukkaantuminenhan on ollut, aina loukkaantuminen, mutta välilevyn pullistumia muutamia silloin. Ja, no sä Timo muistatkin, sä sen alkuun diagnosoit mullekin. Mä en tiedä, muistatko silloin, sä teit hieroja hommia, niin muista. Valitin sitä selkäkipua, niin sanoin, että tämä on todennäköistä, tämä on välilevyn pullistuma. Niitähän oli pari kappaletta sitten siellä L3 nelosvälissä ja nelosvitosvälissä. Tuo verenpaine, mä saan täydennä kuuntelijoille, niin sehän on sellainen, niin kuin sitä sanotaan, niin kuin äänetön ja näkymätön tappaja, että se tekee siellä tuhoa koko ajan tosi paljon munuaisia ja kaikkea rasittaa. Kun sitä ei huomaa muuta kuin seuraamalla, että se on niin tavallaan halpa ja helppo vaivaton seurata, että tsekkaa vaan. Varsinkin niin kuin jos on niin kuin painava, sillä että mäkin olin 106-107 jopa painavemmillaan niin kuin offilla silloin ennen diettiä, niin siinä on silloin, että jos on painet, kun se on niin helppo siihen vaikuttaa ihan lisäämällä sitä kardiaa sitten. Mulla ei itsellä ikinä ollut verenpaineet koholla. Joo. Paitsi tietenkin treenin aikana hän tietysti nousee, mutta niin kuin sille, että olisi passiivista. Joo, mutta... Ihmeen kestävä keho meikäläisellä on, vaikka sitä aika paljon rasitettu erilaisilla tavoilla. Sitä mä oon aina sanonut, että vuoden tehokkaan työntekijä on kyllä ollut meikäläisen maksaa, että sä oot painanut hyvin hommiin, mutta mites Nikolla, onko sulla ollut mitään terveysjuttuja ikinä? No ei varsinaisesti mitään tuommoista, että olisi jotain sisälijuttuja, mutta minulla on kaksisuuntainen ja sitten minulla on ADHD, niin sitten niiden lääkkeiden kanssa toki on semmoinen, että joutuu tsekkaamaan aina välille, että tuon kaksisuuntaisen lääkityksen kanssa esimerkiksi, että ne arvot on kohdillaan. Mitä arvoja se kaksisuuntaisen lääkityksen tekee? Se on onko se, mikä sitä nyt on, onko se prolaktiini, niin mun mielestä se nostattaa sitä, okay. sitä,
arvo, ja tai siinä on semmoinen, että kun mä syön, se on liitto, se on niin varmaan yleisin kaksisuuntaisen lääkitys, mitä on, niin siitä täytyy päästä tietylle arvoalueelle. Jos mä syön sitä liian vähän, niin sitten mitä hyötyy. Jos mä syön sitä liikaa, niin se tekee kehon myrkytystilan, joka voi aiheuttaa pahimmillaan kuoleman. Se on ikäli aika tarkkaa niin kuin sen kanssa. Mutta toki nyt kun ollaan päästy siihen oikeaan arvoalueeseen, niin ei, muiden juttujen ei pitäisi vaikuttaa näihin arvoihin mitenkään. Eikä ole vaikuttanutkaan. Okay. Ei ainakin vaikuttanut, mitä mä nyt ollaan vähän se höpötelty kattonut. Semmoinen. Ei vaikuta tosi stabiililta, mutta energiselle, mutta se energisyys selvenikin, että mistä se tulee. Joo, mutta ei se siis... sanotaan näin, että ei se, no toi kaksisuuntainenkin, niin se on semmoinen, että mulla diagnosoitiin se vähän reilu vuosi sitten. Ja mä olen itse epäillyt sitä monta vuotta jo, että vois ihan hyvin olla, sehän on käytännössä aina ollutkin. Mutta nyt se vasta diagnosoitiin, ja eihän se lääkityskään mitään ole muuta muuttanut muuta kuin sen, että kun tulee niitä aaltoja, niin se lyö vähän niin kuin raamia siihen aallon yläpäähän ja alapäähän, että ei tule sitten niinku semmoista, että se ei mene tuonne niinku manian puolelle, ja sitten se ei mene myöskään niinku kauhean jyrkää tuonne depressioon. Niinku. Mutta ei mulla oikeastaan sitä depressioa ikinä ollutkaan, koska mun ADHD sitten taas pitää käytännössä sen kaksisuuntaisen sellaisena, että se pysyy enemmänkin sitten siellä jossain hypomaniassa, jos se jossain on. Yeah. Mutta tämmöisten kanssa kikkailuun. Toki mä näen ehkä sen vaan semmoisena hyvänä juttuna niin kuin treenien kannalta, ainakin saa otettu niin kuin itsestään kaiken irti, kun tekee tuolla salilla jotain. Meikäläisellä tuosta kaksisuuntaisesta tuli mieleen. Semmoinen. Niin kuin yleensä sanotaan niin kuin roid rage sun muuta, mitä steroidit tekee, niin kun mä lopetin steroidit, niin sen jälkeen mulla on ollut vaikeuksia itsehillinnän kanssa. Siis semmoisia ihan niin kuin raivopuuskiin tullut, niin kuin palaa vaan hermot ja niin kuin ollut riitaa vaikka muijan kanssa, ja mä lyön nyrkillä seinää tai jotain tällaista. Et mulla on ikinä ollut sellaisia, niin kuin, että niin kuin ihan kunnon raivokohtauksia. Tässä mulla on rystyset koko ajan ollut vittu auki tämän vuoden ajan, kun mä lopetin. Niin kuin, koko ajan pittu palaa hermot ja lyö johonkin seinää tai pesukoneeseen nyrkki. Niin on ikinä ollut tuommoista. Heti kun mä lopetan roinan, niin mulla tulee tollaisen. Niin kuin, mä mietin monta, että mikä siinä on. Niin, tai sitten onko se sitä, kun mä en ole kuluttanut sitä mun vitumoista energiaa, se teet salitreeni ja painan sitä, kun mä välillä, no en mä nyt treenaa yhden kerran vaikka viikkoon. Sitten mä oon tehnyt vaan töitä, ja sitten mä pääsen kuluttaa sitä, ja mä teen töitä ja stressaan, ja on vittuuntunut jostain, ja sitten se niinku purkaantuu, että onko jotain tällaista, koska en mä niinku oo missään niinku testosteronin vajaatilassa, mulla on edelleen hyvä määrä sitä testosteronia. Onko sulla ikinä, sano vaan. Onko sä miettinyt, että voisiko sulla olla ADHD? No ADHD se mä en henkilökohtaisesti niin, usko. Mä tiedän, että pätkii hiukan, mutta oletko se miettinyt? Niin. Ei, mä en usko, että mun niin ADHD sen niin kuin, niin. Siihen, se, mutta... Se vaan, niin. Jotain tuollaista, en mä sano, että mun kaksisuuntainen tai mitä tällaista niin, on, mutta joku niin kuin, en mä oikein tiedä, koska on ollut aikaisemminkin ilman steroideja, niin kuin jopa puoli vuotta, eikä mulla ole tullut tällaista, niin mä luulen, että tässä on enemmän kyllä semmoinen transitiovaihe, että mä oon vähän hukassa, kun niin iso osa elämää lähti pois, mä oon yrittänyt täydentää sitä monella muulla asialla, mutta mä en niin kuin, jotenkin, kun se semmoinen intohimon tekeminen puuttuu vähän, niin sitten vähän niin kuin jotenkin siitä flippailut tai jotain, että mä en saa kulutettua, en mä tiedä, tässä on tosi iso vaihe menossa mulla elämässä tällä hetkellä, ja huomannut ihan outoja, jopa epämiellyttäviä piirteitä itsestäni sen takia. Et en mä tiedä, kehorakennus on terveellistä, mä yritän saada sitä, että parempi vaan vetä steroideja ja bodata, ehkä se kuulostaa fiksummalle, että pysyy pää kasassa paremmin, mutta siinä on myös hyvin. Ehkä sä tarvitset sen niin kuin fyysisen urheilun kuitenkin sinne mukaan, niin kuin, että sulla on joku, mihin purkaa sitä energiaa ja tavallaan panostaa ja jotain tavallaan, joku semmoinen harrastus, mihin saa purettua energiaa, että se ei vaan mene siihen, että istuu päivät pitkät, tekee koneella hommia ja ei saa sitä niin oikeasti fyysistä tavallaan purettua mihinkään. Mulla on se nyrkkeily, joka on ollut vitun mageeta, niin kuin se on ollut siisti, mutta
täällä ei ole lähelläkään nyrkkeilyvalmentaja. Mä joudun aina mennä toiseen kaupunkiin niin kuin tunti tai kaksi per suunta, tai sitten toimittaa sieltä valmentajia tänne. Ja se ei, mä halusin tietää, että vaikka maanantaista perjantaihin käy tunnin nyrkkeilyreeni tekee, niin mulla olisi koko ajan jotain, mitä painan eteenpäin, joka päivä progressio. Mutta kun mä en pääse siihen, kun mä pystyn tehdä kerran kahteen viikkoon niin kuin kaksi treeniä tai yhden treeniä, mä menen jonnekin ajallisesti pääsen lähtemään. Niin mä en oikein pysty ottaa nyrkkeilykään, että sä voi opettella tappeleen yksin lyömällä ilmaan. Mun pitää päästä tappeleen, jos mä oppin sitä. Niin se, täällä olisi kyllä potkunyrkkeilyjuttuja lähellä, mutta eikö Nick Henrikhän ollut tehnyt, eikö sulla ollut thai-boksingia? Thai-nyrkkeily, joo, se on vähän eri kuin potkunyrkkeily, mutta siis joo. Niin, mä mietinkin, miksi sä jätät nyrkkeilyä, se on paljon kivempaa, kuin saa käyttää jalkoja kanssa. Onko se? No kun en mä oikein tiedä, mä en ole ikinä, siis... Nyrkkeily, miksi mä halusin nyrkkeilyn? Se on jotenkin yksinkertaisempi, niin kuin oppii ymmärtää uutena laina. Ja sitten mä mietin sitä, että noissa thai-nyrkkeilyssä näissä, niissä voi käydä helpommin se, että menee polvi poikki tai kyynärpäät sun muut. Vittu, se on raakaa damagea. Mä ottaisin mieluummin niitä pelkkiä pehmustettuja lyöntejä osumia ja teen itsessäni aivovammaisen kuin se, että mun menee lihaksi ja kaikki muuta rikki. Et se on vähän kaksipiippunen, kumpi sitten on fiksumpi laji, mutta en mä tiedä, ehkä mun pitää sitten tehdä tuota thai-boxingia, jos ei mulla ole niin kuin muuta niin kuin accessia tehdä sitten. Että... Omakohtaisesta kokemuksesta mä sanoin, että ehdottomasti se Nikolla on kyllä pahoja ongelmia tuon internetin kanssa. Onko mä vaihdan paikkaan? Mäkin harrastin taekwondoa joku varmaan 8 vuotta. Se on niin kuin potkupainottajana kanssa kamppaillaan ja se oli kyllä kivaa. Ja... Kamppailukin on semmoinen, että kyllä niin kuin se on heti seuraavana vuorossa sitten jossain kohtaa, kun ei bodaus niin paljon kiinnosta, niin kamppailulajit on silleen lähellä kyllä sydäntä, että se on niin kuin urheilulaji, mitä mieluusti harrastaisi, mutta se sitten vähän bodauksen kanssa taas sotii keskenään, kun sitten tulee loukkaantumisia ja tälleen, niin, mutta lajina niin kiva. Mutta kyllä mä näin tekemään, että jos mulla niin kuin tavallaan urheilu vietäisi pois, jos nyt voidaan urheiluksi voi kutsua, mutta jotain niin semmoinen fyysinen harrastaminen, niin kyllä siinä niin pää alkaisi hajoamaan, että kyllä tarvii jotain semmoista fyysistä suorittamista kuitenkin. Siis mä halusin nimenomaan sitten niin kamppailla, niin kuin, että se ei ole vaan se, että mä käyn treeneissä, vaan en mä tiedä, aina pitää tehdä joku juttu täysin, niin siinä mä haluan kanssa tapella, tiedätkö, mä haluan, ei välttämättä tarvitse mitään niin kuin, ammattinyrkkeilyä tai mitään sellaista, mutta siellä on sellaisia kunnolla sparreja tai kunnolla sellaisia jotain show-otteluita tai jotain tämän tyylisiä. Että kyllä mä niin kuin sit haluan tehdä sitä sillä niin kuin, vähän niin kuin tosissaan heti. Että ainakin vielä toiseksi, kun mä oon nuori. Mä oon sanonut monta kertaa, että kyllä se thai-nyrkkeily kivempaa oli kuin salilla käyminen. Että kyllähän ne niin kuin lajit on oikeasti tosi kiva. Ja, mutta ei mulla silleen ole mitenkään niin kuin ikävä tai kaipaa nyt niin kuin tällä hetkellä, kun sä oot niin ollin bodauksessa. Mutta ja hyvä pointti silleen aurittaneet, että en tiedä sitten, jos joskus 10 vuoden päästä vaikka bodaisi vähemmän, niin alkaisiko sitten käyttää vaikka tuommoiseen taas aikaan unos. Niko, sulla tulee telkkariäänet että joku siellä kovasti läpi nyt. Voi jumalauta sentään. Onko Mike ikinä harrastanut? Mä oon sun kaupungissa katsoen. Kamppailulla ei. Mä oon karata se vihreä, mutta en mä tiedä, onko se kamppailu. Jos sun pitäisi valita yksi kamppailulaji, niin minkä sä ottaisit? En vitu yhtäkään, en ikinä. Et jos sun on pakko, jos sun olisi nyt rupesin... pakko. Jos sun on en, pakko. En mä rupea, en todellakaan. En mä, mun mielestä se on vittu ihan unoja hommaa, niin kuin semmoinen varsinkin painiminen. Et vittu se on riski. Varsinkin jos niin kun sulla on podaustausta, niin ei. Se on niin helvetin riski lähteä näin pitkän uran jälkeen niin kuin sitten tuonne. Tuossa Ripaskin huomannut, miten kuinka riskialtista se on, kun revitään nopeata. Niin, kun siihen pitäisi totuttaa tuosta helvetin pitkään ja lopettaa podaus kokonaan ja alkaa ajaa sisään hiljalleen. Et ei se kroppa, kun en mä enää meikä 20 jätkä, niin ei se enää kestäisi niin kuin lähteä mitään rajumpia lajeja harrastamaan. Niin, En mä se olisi tyhmää mun lähteä mihinkään, varsinkin painimaan, että siinä menisi kyllä kiertäjät ensimmäisenä. Kyllä siinä usein näkee, jos kubanarit siirtyy vaikka jos kamppailuun, niin siellä ollaan kuukauden pari ja sitten on paikat paskana, että lähdetään liian kovaa siihen touhuun mukaan. Joo. Siis mulla on tuon takia missä mies paini. Mä olin yhdessä semmoisessa painitreeneissä, mulla hajosi polvi heti. Mulla ei vittu, mä bodasin 15 vuotta, mulla ei ikinä ollut nivelongelmia. Yksi painitreeni polvi paskana 2 kuukautta. Niin siksi mä just valitsin tuon nyrkkeily. Mä ajattelin, että se on niin kaikista turvallisin. Mä en halua, että mun keho menee rikki. Mä haluan toiminnan, mä haluan liikkua. Että mä haluan varjella sitä sillä lailla. Mutta ehkä mä kokeilen tuota potkunyrkkeilyhommaa sitten. Ja
tuun sitten haukkumaan Niklaksen, kun mulla on joku paikka rikki sitten, että sun syy tässä. Nyt kun sä niin kun muotoilit tämän asian näin, niin mä oon kyllä sitä mieltä sittenkin, että toi nyrkkeily on ihan hyvä. No niin, siis tätä mä meinaan. Ja nyrkkeily on ehkä arvokkaampi laji siinä mielessä, että jos täällä on näitä influencer-ottelut, miskäkin somettajia, räppäreitä, bodareita, täällä Brasiliassa on tosi kova suurossa. Me yritetään vähän niin kuin saada mua sinne Brassi-influencer-otteluskeneen sisään, niin nyrkkeily on se pääjuttu siinä aina. Niin tota. Mutta sitten taas, jos paska osuu tuulettimeen ja mä joudun kadulla tappelemaan henken edestä, niin on se parempi, että mä osaisin käyttää jalkoja. Siinä mielessä. Ehkä joo, mutta siinä on, tuosta oli joku, niin kuin, mä oon katsonut tästä jotain debattia paljon, että mikä olisi niin kuin, tehokkain laji tuollaisessa tilanteessa, niin kyllä aika niin kuin, moni väittää, että se olisi se norminyrkkeily kuitenkin. Mä ottaisin brassijutsu. Se on vähän huono se kyllä sitten taas monen mielestä, että jos niin kuin, sä et pääse ottaa sitä niin kuin, maihin sitä tilannetta. Mm. Niin, kyllä hyvä nyrkkeily osaa pitää sinne pääsyydä, että yksi lyönti kun asuu, niin valot pois. Mm. Et siis paini on varmaan kaikista paras, että sä pystyisit vaan niinku neutralisoimaan jonkun ilman, että siitä tulee kuitenkaan hirveä damage. Se nyrkkeillä on vähän riskiä, kun sä lähdet tiputtelemaan jengi, jos olisit joku kova nyrkkeilijä, niin siitä tulee niinku sitä damagea oikeasti aika äkkiä silleen, että korvaukset alkaa olla aika isoja. On paini sellainen kultainen keskite, että sä pystyisit just niinku pistämään jonkun silleen pois uhasta, mutta sit sä pystyisit kuitenkin pitämään huolta, että se päätänsä välttämättä tai tämmöistä. Toi, judo voisi olla kova. Joo, se, mutta sehän oli kaikista parasta, kun UFC alkoi. Niin sehän alkoi silleen, ne otti vaan jotain, okei, okay, judomestari ja toi kickboxing mestari, menkää tekemään ja alkakaa tappeleen. UFChän alkoi sillä tavalla, että ne niinku, vaan alkoi tsekkaa, ketkä, niinku, kuka on paras. Sitten se alkoi sieltä kehittymään siihen, että jengi alkoi niinku, opettelemaan muitakin lajeja ja sinne osassa kaikki lajit ja nyt se on niinku, MMA. Mutta sehän oli kaikista parasta nimenomaan, että vaan katsoi, että siellä saattoi olla joku karate-tyyppiä, joku nyrkkeilijä ja sitten ne otti erää siellä. Aika pienillä säännöillä myöskin, niin siinä mielessä... No on ihan viihdyttäviä ne klipit. Mä oon TikTokissa tullut kanssa vastaan, että siellä on niin kaksi eri kamppailujen edustajaa keskenään tappelemassa. Siellä joku on aikido, joku on vaikka joku vapaattelija. Sitten toinen ottaa kunnon selkäsaunaa siellä, eikä ole niin mitään sanomista. Näittekö te sen Eddie Hallin viimeisimmän jutun? Se otti kahta vastaan MMA-ottelua. Miten se meni ohi? Mä en ole kukaan, kun mä vaan näin sen jälkeenpäin. Mä olisin vittu heti maksanut pay-per-view. Mä olin ihan vittu. Se olisi ollut, mä olisin vaan saanut kaikille, nyt mä katon tämän, tiedätkö? Miten se meni ohi? Miten ne vittu osannut markkinoida? Niin iso juttu kuitenkin. Mä olin, että se oli tekoälynä tehty, että se oli joku peikki. Että miksi se olisi... Eli olisi varmaan pitänyt vähän metelinkin siitä, jos olisi, en mä tiedä mihin. Niin, koska sitten on kauheasti sen jälkeenkään puhuttu. Mä oon seurannut, on niin. Sehän oikea juttu oli kyllä. Ja, mutta se, varmaan se eventin tekijä, että se oli vaan niin uusi, fresh juttu. Mutta mitä mä mietin, että voisi kuvitella, että Eddie Hall olisi saanut sen niin leviämään ja tolleen. Mutta ehkä ne teki sen liian nopealla varoitusajalla. Ehkä ei niillä ollut semmoista kunnon markkinoa. Yleensähän ottelu laitetaan 3-4 kuukauden päähän ja sitten lähdetään niin vastaan. Mitäs se Tyson ja... mikä Logan, eikö siinä pitänyt kanssa joku matsi pitää, mutta se kai peruttiin. Se siirtyi jonkun verran, tai sinulla oli joku ylirasitustila, että se alkoi terveys pettää. Niin. Okei. Okay. Onko se vähän suuri? Mitä mieltä te olette siitä? Onko se vähän sellainen, no, mitä taisi on yli 50? Se tekee rahaa sillä se ensi pointti otti. No, ne ottelee semmoista, niin hanskakin on joku vähän pehmeämmät ja mä veikkaan, että siinä ei Tysonille ole näitä ohjeita, että sä et päähän lyö kovaa. Ja... Siinä on ollut itse säännössä, ne taisi tulla läpi. Mä jostain näin tämmöisen väitteen, että mitä pidempään se Tyson kestää kehässä, niin sitä enemmän se tulee saamaan rahaa. Eli jos se tiputtaa sen ekan erään, niin se ei saa paskaakaan fyrkkaa siitä. Mm. Ja sitten kun Tyson tekee sen rahan takia, koska kaikki raha mennyt tai johonkin muuhun, niin se on vähän sellainen surullinen juttu, että sitä... Tehdään tuollainen vanha kehä, legendasta tehdään kehäräkki, kun se oli kuitenkin, silloin kun se oli 20-vuotias, niin se oli tämän planeetan pelottavin ihminen. Jokainen mies vapissa ja vieressä, tiedätkö kuitenkin, ei pelkästään sen asenteenkin puolesta, se oli vittu semmoinen leijona. Ja nyt sitten tehdään vähän niin kuin tuollainen pelle ton takia, niin on se vähän sillain surullista, mutta olisi se kiva nähdä kuitenkin, jos se ottelu kestäisi 15 sekkaan, se tulee pamauttaa sen paulin sitten paskaksi siihen. Jos se olisi oikeilla hanskoilla, oikeilla säännöillä, se ei 10 sekuntia pidempään kestäisi. Ellei loukalipäs juoksen pakoon sen aikaa. Se Tyson on kuitenkin edelleen Tyson, niin se lyö helvetin lujaa, vaikka se on ikä jo
Niin se ei kestä, se on ihan somenyrkkeilijä se Pollock, ei sillä ole mitään, ne voitot mitä silloin ihan niin kuin rivijätkiä vedetty siitä vaan. Ei, kyllä se otti sitä aina sanoo, että se on Furya vastaan, se otti sitä Furya vastaan, kun se oli kumminkin oikein nyrkkeilijä tälleen. Ei se voittanut sitä, mutta se tappeli hyvin. Vaikka se Logan on vähän semmoinen niin kuin someottelija, niin täytyy muistaa, että sillä on kuitenkin maailmanluokan coachit ja treenaa joka päivä viimeiset sakeli mitä 5 vuotta. Et väkisinkin jotain osaa, mutta nyt kun siellä vastasi Tyson, niin en mä tiedä, onko sillä oikein Tyson, mitä klippejä nähnyt, niin kyllä se aika napakasti vielä lähtee se käpälä. Että mutta kauanko 50-vuotiaan kroppa kestää semmoista paukuttamista? Koska se ei enää ole 20-vuotias, se on 50-vuotias, niin kauanko se oikeasti kestävyys pysyy siinä? Se on pakko rajoittaa aika paljon se ikä. Jos se on tehnyt sitä nyt vuoden, niin jos se on tehnyt sitä vuoden kaksi tässä, niin sillä saattaa olla staminaa tehdä sitä, mutta jos se lähtee lyhyellä varoitusajalla siitä pilvenpössyttelystä tuohon, niin ei se välttämättä paljon adaptoinut se kroppa siihen rasitukseen, että en mä usko, että se niinku mikä heittopussi siellä, mutta ei se mitään jakoa loukarilaisessa, jos olisi oikein ottelu. Mitä mieltä niitä on? Se on niin vitun teknisesti taitava, että Niklas, mitä mieltä sä oot tuosta ottelusta? No siis mä just en usko, että se on niinku oikea. Että mä veikkaan, että siellä on aika tarkat ne sopparit, että mitä siinä saa tapahtua ja mitä ei saa tapahtua. Että en niinku itse ole silleen kiinnostunut, että en aio katsoa sitä tai mitään. Että ei mua niinku silleen kiinnosta noi tommoset just niinku someottelut tai nää. En mä oon kattanut niitä oikein yhtään. Et aina ne on ollut pettymyksiä, mitä mä oon kattanut jälkikäteen sitten jengi arvioita niistä, että ei ole silleen mitään odotuksia. Mutta mä oon silleen Arttonin kanssa samaa mieltä, että toi äijällä on kuitenkin, eikö se ollut muuten se sen Brody Jake eikä Logan, joka sitä nyt oli ottelemassa? Sitä, en mä tiedä, kuinka tänne nimeltä menee. Mä en tiedä. Mutta kuitenkin niin sillä on rahaa ihan siis kuin roskaa, että, ja sitten se on nimenomaan monta vuotta treenannut, niin kyllä, se, niin kuin, kyllä mä uskon, että se niin kuin pikkuhiljaa osaa niin kuin nyrkkeillä, mutta sitten just se, että voittaisiko se niin kuin legit ottelussa Tysonin, niin en mä niin kuin jaksa ainakaan uskoa millään, mutta en tiedä silleen niin kuin kuitenkaan nyrkkeilystä mitään, niin en mä nyt lähde silleen spekuloimaan mitenkään se enempää. Seuraatko sä mitään muuta kuin bodausta? En oikeastaan tällä hetkellä. Mä oon off-seurannut foodista, oon off-seurannut niin kuin vapaa-ottelua, mutta en mä tällä hetkellä ole viimeiseen pariin vuoteen mitään muuta kuin bodausta oikeastaan seurannut. Mitä mieltä tuota tuosta SKL:stä? Onko muuten Arton, sä menet klassik-fysiikkiäksi, niin? Joo, elokuun lopussa. Ja sä oot, eikö siellä ole kaksi, se on pitkä ja lyhyt sarja, niin sä menet lyhyempää? Pitkää. No mun mielestä se on niin kuin 179, missä se niin kuin jakautuu se, plus ja miinus. Onko se kaksi sarjaa Suomessa vaan? Brasilassa oli mun mielestä siinä on lyhyt ja pitkä, ellei sitten kilpailijoita tuu hitosta enemmän ja täytyy alkaa enemmän jakaa niitä, mutta mun mielestä se on niin kuin alle ja yli 179. Silloin mä oon just nippanappasin pitkässä. Siis ootko sä yli 179? 179 mitattiin viime kisoissa. Melkein niin kuin 6 foot. Niin saisi kyllä niin kuin oikeasti muuttaa mun mielestä silleen, että siellä olisi ABCD-pituusluokat, jos kisaajan tarpeeksi, sitten olisi overalli kanssa. Niin, jos on tarpeeksi, mutta että se on. Mut meillä ei taida vielä olla ihan niin paljon jengiä. Niin riippuu paljon haluaa per sarja, mutta se voi olla just, että jossain lyhyessä sarjassa olisi sitten vaan niin kuin pari tyyppiä, niin on sitten vähän tyhmä. Niin kuin. Onko sinne tulossa ketään ulkomailla? Mitä? SKL, onko sinne tulossa ketään sellaisia niin kuin isoja nimiä tai jotain, joka on niin kuin musta hevonen tai tällainen, jota te tiedätte, ketä sinne on ylipäätään osallistumassa? Mä tiedän omia valmennettavia, sinne on menossa aika monta, mutta mulla on 3 valmennettavaa menossa. Uskon, että kaikki saattaa pärjätä ihan jees. Mitkä sarjat? Klassikkiin pitkään tulee ainakin 2 ja 3. on vähän epävarma vielä, että meneekö shortsi vai klassikki. Se pitäisi tällä viikolla päättää. Mm.
Mutta sitten klassikin pitkässä sarjassa sit tulee tosi mielenkiintoinen, kun siellä on Aurtani ja sitten sinne tulee just näitä uusia tyyppejä paljon ja sitten siellä on toi Hukkanen ja silleen, että siitä tulee tosi kova tasoinen kyllä niin kuin... Kisaanko Hukkanen nyt kanssa? Miksi se on ollut siinä listassa? Joo, se on tullut. Joo, mä en kattonut joo. Ja mä kysyin sitä vastaan viimeksi, se oli HPL, mä olin pronssilla silloin. No, niin. Kyllä mä sitä mä ootan pitkää klassikkia niin aika isosti. En silleen mistään muusta sarjasta saa vielä sanoa yhtään, että onko siellä mitään kiinnostavaa tulos, mutta tosta tulee kiinnostavaa. Mä voin sen verran sanoa, että mä olen osallistumassa sinne, mutta mä en ole kertonut tätä vielä kenellekään. Nyt se kerroo. Oho! Mikä sarja? No, Mentula meinasit alle 9. Perhana, sä kilpailet mun valmennettavan kanssa, mahtavaa. No niin. All right, all right. Mutta mulla on kanssa ensikertalainen siellä alle 9. Joo. Mutta se tulee kireenä, mutta siellä on muutama sellainen vähän vajaahko poseeraus vielä, että se ei niin kuin ole vielä semmoinen 3D tällainen, mutta se on tehnyt ihan uskomattoman muodonmuutoksen niin kuin vuodessa. Että niin kuin se aloitti about just ennen SKL-kisoja, tai niihin aikoihin se aloitti mun valmennuksessa, ja sitten siitä vuoden aikana se transformaatio on ihan uskomaton, niin kuin vitsi, mä oon ylpeä sitten valmennettavasta. Tuleeko olemaan overall champi? No vahva epäilys, mä tiedän, että sillä on vielä paljon kehityttävää, mutta se on niin kuin, se tulee kireenä sinne, se tulee olemaan tosi hyvän näköinen siellä. Mutta mahtavaa. No niin, tämä oli hieno paljastus tähän. Tämä itse asiassa lähti siitä, että toi tuttava on järjestämässä Turussa sitä Legends Cupia, ja se pyysi mua siihen osallistumaan. Ja se oli alkuvuodesta. Mä olin koko viime vuoden käytännössä melkein treenaamat, tuli avioerot ja kaikki tämmöistä näin. Ja sitten sit mä olin ihan, että en mä tiedä. Et olen sitä aina ajatellut ja haaveillut, mutta en mä tiedä, onks musta niinku siihen. Sitten mä loppujen lopuksi totesin, että no mitä helvettiä, että ei se kai muuta ole kuin sit sinne vaan. Ja lähdettiin menemään sitä kohti. Sitten Mentula rupesi nyt tuossa hetki sitten mun valmentajaksi. Sitten Mentula ilmoitti, kun mä kertoisin hänelle, että olen siihen Legends Cupiin tähtäämässä, niin hän sitten ilmoitti siinä saman tien, että sä olet sitä SKL-läkin menossa, ja mä olin vaan, että ai jaa. Onko pakko toista hoitamassa taas live-striimin kuntoon? En mä live. Mä tein sen ekan silloin, ja sitten se ohjelmayhtiö järjestää sitten sen jälkeen ollut 2 kertaa. Okei. Okay. Mä oon kuvaamassa vaan siellä, että mä otan nyt stillit. Aika hiljaista on listassa, mitä katsoin justiin, niin ei ole vielä nyt tämä viikko vielä, niin se on perus. Pärähtää täytyy. Mitäs siellä on nimi muuten? Mä voisin vilkaista kans tästä. No ei, tämä Pekkahan on, Myykrähän on kova raskas, mutta katsotaan, ketä sinne. Pekka on kyllä hurjas kunnos. Arturin ei ole lähes selkeästikään tänä vuonna. Ei, 90 se on nyt 5 ilmoittautunut tällä hetkellä, mutta tosiaankin niin, se tulee menee kyllä sitten mukkelis-makkelistolistaan, mutta mä oon tästä puhunut aika paljon aikaisemminkin, että tuossa pitäisi tehdä järjestelyä tuohon SM-kilpailuun, että se Mastersien touhu alkaa menee vähän överiksi, että se, et mun mielestä pitäisi olla top 3 Mastersista pääsee vaan yleiseen. Nyt se. Ne on kaikki, ne vetää tuplaa vaparit samat, ja se ei ole pelkästään sama, vaan ne vetää vuodesta toiseen saman musiikin, saman vaparin, aina vaan huonommassa kunnossa, niin se jotenkin epäkunnioittaa mun mielestä niitä kaikkia jätkiä, jotka siellä on, että ne Mastersit vetää viimeinen Mastersi, se ei jumalauta yleisessä voi millään tavalla olla legitti kilpailija, kilpailukykyinen, niin silti ne on siellä vetämässä tuplana kaiken ja venyttää kilpailua suottavaa, että mun mielestä 3 parasta sais luvan osallistua yleiseen. Siis mitä vittu, tämä on ihan tyhjä tämä lista, onko tämä aina ollut tälleen? Se on sama homma, se on ihan täynnä sitten kun... Mutta toi Masters-homma, niin toi on just, kun se kisa on nytkin ihan liian pitkä se SKL-kisa, sen huomasi viime vuonnakin, että esim. Vertailut mun mielestä kärsi, että ne selkeästi veti vertailuja niin kuin tosi nopeasti, eikä pyörittänyt niin kuin jengiä oikeasti niin kuin ympäriinsä, että kaikki tuomarit edes näkisi kunnolla, koska mä istuin viime vuonna siinä tuomareiden takana, ja sitten otettiin joku ensimmäinen vertailu jossain Classic-sarjassa vaikka, niin sieltä laidalta, sielläkin on joku, niitä on joku 10 niitä tuomareita SKL:sta, ainakin niin monta ihmistä siinä istuu, se on ihan sika leveä se niin kuin niiden rivistä, niin täältä reunasta, lavan tonne reunasta, sun pitäisi nähdä se fysiikka ja arvostella sitä,
ei ole mahdollista, kun mä seisoin, tai istuin niiden siinä takana. En mä edes, hyvä, että mä edes näin, kuka siellä on siellä reunassa. Niin kuin, niin mä, et, niin pitäisi niin kuin, switchata tietysti toiseen päin tai jotenkin niin kuin, sekoittaa nyt kilpailuja, että pystyisi niin kuin, tuomaroimaan kunnolla. Ne ei edes tehnyt sitä, mä uskon, että se on siitä, että koska siinä on niin kova kiire, koska se kisa on ihan saatana liian pitkä, niin ulkomaillakaan niin ei anna, ei ole kyse edes masterskisaista, vaan jos kuka tahansa on osallistunut useampaan sarjaan, niin ne ei anna vetää vapari kuin kerran. Mistä on se LPC-kisassa? Sä vedät vaan se yhden kerran se vapari, sä et vedä sitä uudestaan. Niin toi olisi niin kuin ihan no-brainer-muutos vähintään tehdä, että ei kukaan vedä kahta kertaa vapari. Mä joudun tämän vaparin viime kisossa 2 kertaa, mutta tota, se oli hyvä. Oliko se LPC? Oliko se LPC? Se oli LPC. Okay. Mutta tota, se oli ihan hyvä mun puolesta, kun mä kusin sen ekan vaparin. Niin tota, mä sen mä sain sen tehdä paremmin uudestaan, niin siinä mielessä se oli kiva. Mutta mä oon ihan täysin samaa mieltä Niklaksen kanssa. Ja ei kukaan jaksa katsoa sitä niin kuin 2 kertaa. Se on ihan pitun. Se, niin kuin, se on, me kaikki ollaan käyty katsomassa kilpailuja joskus, ja se on ihan vitun raskasta istua siellä yleisössä. Ja se on vitun hidasta. Se on oikeasti vitun raskasta. Niin, ja sitten toinen on se, että ihmiset, jos jotkut kilpailijat nyt kuuntelee tätä, Niko, Arton, niin tota, vittu, jos, mä oon aina ajatellut näin, että kun siellä on 1000 ihmiset katsomassa sua, live-striimissä ja yleisössä nyt yhteensä ainakin, niin ne kaikki katsoo, ne 1000 ihmiset sinua vain 1 minuutin, niin anna niille se kunnioitus, että sä harjoittelet vittu sen vaparin. Eikä se ole sellainen perussuomalainen tiedätkö, ihan vitun tylsää ne pakolliset. Ei, pistä show käyntiin, anna niille niin kuin, vähän sitä Matias Niemi-energiaa, tiedätkö, vähän sellaista. Joo, siis täytyy sanoa, mä olen Matiaksen kanssa tässä jutellut, ja mä olen luvannut ainakin Matiakselle, että, tota, että mä laitan shown siitä. Että siis toi on se, toi on se mitä vaikea, pitäisi tehdä. Vaikkei vittu pärjäisi, niin, niin ainakin mä teen vittu shown. Just näin. Että se on vitun, niin kuin sehän silleen, että joku, että no en mä halua panostaa sen vaparin, tai mä en tykkää, niin kuin, ei. Sitten et vittu mene sinne kisaamaan. Jos et sä tykkää sit tanssimisesta ja sit showsta, niin sit sä et vittu mene sinne, tiedätkö. Sä voit olla bodari, sä voit pumppaa rautaa, sä menet esiintymään sinne, niin sä voit tehdä myös, niin kuin, Dorian Yates on hyvä esimerkki siitä, että se ei tehnyt mitään semmoisia hienoja liikkeitä. Se oli niin robottimainen, niin kuin pau, mutta se oli myös kunnossa. Ja se, niin kuin, kaikki katsoi vaan sitä, holy fuck, tämä ei ole niin kuin hullu. Niin sen ei tarvinnut tehdä mitään hienoja liikkeitä. Sille sopi semmoinen Terminaattori-tyylinen. Ja sillä oli kyllä hienoja poseerauksia, mitä se teki musiikin mukaan kuitenkin. Ja se harjoitteli vitun paljon sitä. Että sen ei tarvitse olla mitään tanssimista, Kai Green juttu, mutta harjoitelkaa nyt vittu sitä vaparia oikeasti, koska 1000 ihmiset katsoo teitä ja antakaa niille se kunnioitus kuitenkin. Että tota, mitä tuohon sano vielä toi, että tota, oliko se viime vuonna vai toissa vuonna, niin tässä on semmoinenkin pointti, että oli 9 tai 80 taisi olla, niin Mastersista 5 vei ekat 5 ja yleisessä. Kun siellä Heinos ja Tommi ja tämmöisiä pyörii Mastersissa, niin ne on ihan legittejä kilpailukyse. Okei, tässä on tämä näky, mutta kun mä en tiedä, onko kukaan teistä niin kauan katsonut sitä touhua, että se sama toistuu joka helvetin vuosi. Mä oon katsonut sitä nyt se melkein 20 vuotta siellä edessä kattonut sen, kun ne lineupit tulee, niin se on se 50 viimeinen, on alle raskaasta, alle 90, vitun huonossa kunnossa, seisomassa siellä lavalla, vetämässä sen vapari. Niin jotakin järjetöntä, että se toistuu joka vuosi uudestaan. Ja mä oon nähnyt samat tyypit 10 vuotta huonommassa kunnossa joka kerta. Ja se aina se sama homma tulee. Ja mä muistan kohta niitä jätkien vapari musiikit ulkoon. Niin siinä, mutta kuitenkin, niin kuin tässä kävi, niin Masters sit tuli ja pyyhki pöydän sarjassa niin, että ainoa yleisen kilpailija oli heidän jälkeen vasta. Mutta kyllä tässä nyt tulee taas käymään niin, että se raskas tulee olemaan tosi huonolaatuinen. Että Pekka varmaan, mä en yhtään sano, mutta siellä on Esa-Pekka Tuure on Mastersissa. Ja se on ihan hyvin kyllä ollut siellä, hyvässä kuosissakin, mutta raskas yleisö on vähän mennyt tosi alas tosi paljon. 90 saattaa olla aika laadukas Suomesta niin tänä vuonna, mutta sielläkin on Mastersissa ja pyörimässä sitten.
Niko, mikä sun sukunimi? Onko Eso, sä et vielä osallistunut? Toi, en ole osallistunut. Itse asiassa tässä lukee Oiva, mutta se on tota entisen vaimon sukunimi mulla. Ja se on nyt vaihtunut takaisin siihen, mikä olikin, että se on Ruohonen. Eli Niko Ruohonen löytyy sitten sieltä osallistujalistasta. Joo, munkaan valmennettavaa, joka tulee alle 90, niin ne ei ole vielä osallistunut tuonne. Kaikki muut valmennettavat, jotka mulla on Mens Fysiikissä 2. Ja no itse asiassa Jari laittoi tänään just viestiä, että nimi sinne listaan. Nyt. Mäkin laitoin tänään mun valmennettavalle, että muistat ilmoittautua. Että... Toi vapari juttu vielä, että vaikkei muuten kiinnostaisi, niin se arvostellaan SKL, että siellä on vielä tämmöiset vanha-aikaiset säännöt, niin kannattaa nyt sen takia ainakin reenata sitä, jos ei muut. Joo. Niklas, ketä se oli, saatko sä paljastaa niitä sun valmennettavien nimiä, ketä siellä oli? Ei niistä ole kukaan vieläkään listassa myöskään, että ei ne siellä. Okei, okay, sinne on tulossa vielä paljon nimiä. Noin. Ne on tulossa, joo. Mahtavaa. Mahtavaa. Eli ei päivitä tämä mitenkään niin kuin päivittäin. Tämä on lyöty silloin, kun ne ekat tuli. Ja tässä varmaan olisi enemmän jo oikeasti ilmoittanut. Joo, mä tiedän ainakin, että se yksi mun valmennettava on ilmannut jo, eikä sitä nimeä ole päivitetty vissiin sinne listaan, että ei ne niitä ihan aktiivisesti päivitä. Okay. Joo, se on. Ja sitten nyt tehän, että kaikki te, jolloin on valmennettavia, niin Mikko laittaa kaikille toki sähköpostia, mutta Patissa Kaalita tekee hyvää esittelyä itsestään, kun ne julkaistaan taas pakko tuossa. Se on ylivoimaisesti vuosien aikana huomattu, se on ylivoimaisesti parasta promootiota kilpailulle, ne kilpailuesittelyt. Viime vuonna yksi tyttö meni viraaliksi, jos me yritettiin selvittää, että miten se uutinen meni. Sitä katsottiin ihan järkyttävästi. Sitä. Se levisi johonkin internetissä se uutinen ja se kisa sai helvetisti näkyvyyttä jostain mystisestä syystä. Se oli Mira joku. Ja joka uutinen. Se on Figura. Joo. Tämä se on ihan hirveän boosti. Roukalla varmaan joo. Niin. Roukalla joo. Se meni ihan pro, käsittämättömän. Että... Joo, se otti hirveät lukemat se uutiset, miten sitä oli luettu. Se oli mennyt, ei saatu ikinä selville, että miksi se on tapahtunut. Ei siinä ollut mikään erikoinen kuvakaan, että semmoinen, että se olisi nyt herättänyt miesten mielenkiinnon isommin. Mutta se vaan keräsi, niin se on tosi hyvä promo SKL-kilpailu. Tehkää, Patissa Kaali valmennettavat tekemään hyvä. Miten hyvä, tekee hyvä? Mitä ominaisuuksia hyvässä esittelyjutussa on? Onko se kuva, onko se tarina? Hyvät kuvat ensinnäkin, ja että niitä olisi 4-5 hyvää kuvaa. Ja kannattaa laittaa yksi viime kilpailusta, jos on kilpailu, ja sitten loput semmoisia vähän reenikuvia. Ja ei haittaa yhtään, jos olisi yksi kasuaalikuva jostakin elämästä. Että sä oot perheen kanssa tai koiran kanssa tai autossa tai kaupassa tai whatever. Tai muuten vaan joku näköinen kuva. Ja mitä sä teet ylipäätänsä, mitkä sun muut elämässä on, mikä työ jos haluaa kertoa, ja onko parisuhde, onko lapsia. Miten tämä asiat sovitetaan kehorakennuksen kanssa tai klassikin kanssa tai bikinin kanssa, whatever. Ja miten kilpailuhistoria, mitkä tavoitteet ja mikä on tulevaisuuden suunnitelmat. Ja olisi hyvä semmoinen, niin sitten kun se on legitti niin, ja hyvä esittely, niin se vaan on kilpailulle helvetin hyvää promoa. Et ei kuitenkaan mikään megaluokan tuotanto tämä SQL-kilpailu, niin olisi kiva, että siellä saataisiin mahdollisimman näkyvyyttä sitten ylipäätänsä. Mä jos mietin, niin sano vaan. Se on jonkin sortin messujakin luvassa siellä nyt. On siellä taas jo, mutta nyt ilmeisesti vähän isommat. Joo. Niin, mä just rupesin miettimään, että mä saisin varmaan ainakin tosi hyvä esittelykuva, kun meillä on tässä tämmöinen uusio perhe, meillä on niin kuin yhteensä 6 lasta, niin siitä joku semmoinen kiva kuva. Se tehdään ihmeessä, koska se, ja sitten kun siellä on ollut tosi hyviä viime vuonnakin, niin monet haluaa nähdä, miltä sitten lavalla näyttää. Mm. Ja sieltä osa ostaa lipun tai striimi paketin, että ne pääsee katsomalle kilpaa. Se on tosi hyvä. Ja siis se antaa vielä enemmän niin kuin oikeata käsitystä ihmisille, mitä kehorakennus ja mitä kehorakentajat on, koska se on niin tyhmä semmoinen käsite, että joo, nostaa painoa, vetää steroideja, ne on tyhmiä bodareita, kaikki jotain portsareita ja kaljuja. Mutta sitten kun sä näkee, että ei kun tuolla on perheenisiä, siellä on oopperassa olevia Jari, mikä sitä nimi nyt oli tämä nokkahoidutyyppi? Arto.
Arthur Lainio. Niin. On kaiken näköisiä erilaisia hahmoja. Ne on ihan normaaleja ihmisiä, ne vaan harrastaa keurakennusta. Niin se myöskin antaa kivasti sitä käsitettä ihmiselle, että ne on ihan normaaleja ihmisiä ne keurakentat, vaikka niillä nyt sattuu olemaan isot lihakset. Et ihmisille tulee yleensä se alemuskompleksi ja semmoinen tyhmä käsite, että no vittu kun toi on tommonen. Ja niin kuin keurakentajia yleensä pidetään vähän tyhminä ja mitä ikinä, niin se antaa vähän niin kuin herättää ehkä joillakin, että ei kun ne on ihan... Toi on mun vanhat duunikaveri tai mitä ikinä, toi on tuolla, toi on päiväkodissa töissä, että ne on ihan niin normaaleja ihmisiä ne kehorakentajatkin. Joo, se mitä mä ainakin haluan niin koittaa antaa vähän perspektiiviä just siihen, niin kuin, että joo, että mulla on 4 omaa lasta ja nyt 2 bonuslasta vielä tässä näin, silti mä saan sovitettua sen kaiken tähän näin. Niin se, että ei se on enemmänkin omasta tahtotilasta kiinni. Kyllä. On paska jauhamista niin kuin mun mielestä, että sit jos sanotaan, että en mä pysty antaa aikaa itselle, niin mä pystyn kyllä antaa aikaa lapsillenikin tässä ihan hyvin. Aloitetaanko testotonni tietovissa sitten? Meillä on tuossa hyvä määrä paska jauhantaa. Mä laitan teille kaikille linkin tulemaan tuolla jossain Suomen platformissa. Mä käyn hakemaan Pepsi Maxi tähän näin. Juu. Mikelle tulemaan Instagramissa ja Henkalle tulemaan. Saatko sinua sanoa Henkaksi? Se menee varmaan ohi. Kahoot. Mikä tämä? Se on meidän platformi, missä me pelataan tätä. Elikkä okay, go. Kirjoitatte nimet sinne. Ja... Tämä on ihan uusi juttu mulle ainakin. Joo, en mäkään. Pitäkö te ole ikinä pelannut kahoottia missään? En mä tiedä yhtään, ei vittu kärryä. On kyllä muutama vuosi aikaa itselläkin, mutta on kyllä joskus tullut. Saimme vaihdettua mun kuvan tossa. Ai saatko sen vaihdettu? Joo, saat valita noita juttuja. Mikä näyttää sen itse Nekolta? Katsotaan. Toi on tarpeeksi lähellä. Kelatkaa, meikäläinen tuli tänään hevosella töihin. Se oli kova juttu. Ai juttu, tää on hyvä. Oi Hessu. Hessu saa kaverin 6 viikon päästä. Oikeesti? Tuleeko sillä uusi kaveri? Joo, tulee. No, cool. Esko niminen. Kane Korso, musta. Lähe oikeesti. Joo. Oho. Onko se ihan pentuna vai? Tulee jo pentuna. Oi voi Hessu. Tulee ulkomailta typistettynä. Oho. Okei, meillä on 20 kysymystä tiedossa. Ei ole mikään kiire vastaan. Eli ihan kaikessa rauhassa voitte miettiä, mitä laitatte. Tuleeko nämä kyssärit tähän niin kuin screenille? Ei, kun sinne puhelimeen. Mä luen tässä. Mikä on keskimääräinen kesto ihmisellä orgasmista palautumiseen miehillä? Tämähän tuo tarkoittaa palautua. No se, että sä oot tullut ja kuinka pitkään sulla menee, että saattais nakin pystyä ja pystyt tehdä uuden hyökkäyksen. No, okei. Okay. Onnistuneen hyökkäyksen. Onko pystyminen ja haluaminen kaksi eri asiaa? Niko on sille, mitä minuutta, eikö se ole päiviä lue tätä? Se on varmaan kuin yleinen kallupi tehty tästä. Ja varmaan on ottanut. Pitää miettiä varmaan, ei niin kuin omalla kohdalla mietti. Niin mä meinasin just sanoa sama, mitä mikäkin, että ei voi miettiä omalla kohdalla, täytyy miettiä yleisellä tasolla. Niin, minulla menee 5 sekuntia, mutta keskimääräisellä ei. No kyllä sitä joskus trembolone kuurilla, niin ei siinä tarvitse minuutteja miettiä, jatkaa vaan uuteen saman tien. Että... Meillä on 3 oikeaa vastausta. Nothing worth having come easy. 15-30 minuuttia. Kyllä se kuulostaa mun mielestä aika loogiselle, jos puhutaan niin kuin naturaali-ihmisestä. Niin. Kuka vastasi 1-2 tuntia? Mä vastasin yläkanttiin, kun mä aloin silleen ajattelemaan, tiedätkö, yleisesti ihmisiä. Niin, 6 tuntia, niin mä olin vaan se, että mitä vittua. Niklas miettii, mutta sitten mun pitää syödä aterian 4 siinä välissä. Okei.
Seuraava kysymys. Minä vuonna terveyslääke metandionone syntetisoitiin? Vuonna 1941, 55, 60 vai 65? Vanha kunnon Dianabol. Ryssä Femmo. Oliko se tämän maailmansodassa? No niin, en mietipä sitä. Ei, ei varmaan. Ei steroidi ollut vielä silloin keksitty. Ei ollut jo. Testosteronia oli kyllä vissiinkin jotenkin syntetisoitu jo ennen. Meillä ei, on yksi oikea vastaus. 1955. Se jotenkin liittyi siihen, tai mä oon nähty varmaan erilaisia versioita kuullut, mutta mun mielestä meni jotenkin, että olympialaisia niitä alettiin niin kuin sitten syntetisoimaan. Piti saada jostain vähän niin kuin boostia Venäjä vastaan Amerikka tyylisesti. Vittu, se oli hieno, kun sai se käyttää. Vittu. Voi että, tuloksikin. Minkä ikäinen on vanhin tunnettu kultakala? 15 vuotta. Mistä näitä voi tietää? 20 vuotta, 25, 43. No mieti, jotkut noin isot meren elävät, nehän elää aika oikeastaan aika pitkään. Voisi kuvitella, että kultakalakin olisi niin pitkäikäinen, mutta perhana näin 43. Jotkut isoimmat valaat. Ei. Hei, jes, mä sanon aikaan. Eikö jotkut isoimmat valaatkin pysty niin kuin, siis yli 100 tai jopa satoja vuosia jep, elämää? Jep, jep. Et tosi, tosi vanhoja. Että kultakala on aika surkea kyllä. Elikkä meillä on kaksi oikeaa vastausta. Ketkä sanoi 43 vuotta? Arton ja Niko. No niin. Joo. Kysymys numero 4. Mikä on ihmisen nopein lihas? Kieli, silmäluomi, sulkijalihas, ylähuuli. Jos olisi hidas sulkijalihas, niin se olisi kyllä aika surkea lihas, jos se olisi niin tosi hidas. Kaikki arvasi oikein. Tämä on aika helppo. Pitää antaa kaikille vähän pisteitä. Pari helppoa kysymystä sekaan. Kuinka monta ihmistä leopardit tappavat keskimäärin vuodessa maailmanlaajuisesti? Jotta on kyllä brutaali. Hippohan tappaa eniten. Ei muuten varmasti tapa. Mutta se on, hippo on varmaan aggressiivisin eläin mun mielestä, mutta ei varmasti tapa eniten. Nimittäin mä oon ottanut aika paljon tutkimusdataa nyt tässä näiden kysymysten, näihin kysymysten liittyen. Niin Mun mielestä siitä oli monta vuotta sitten juttu, että noi virtahevot tappaa eniten, mutta sitten siitä on tullut lisää dataa ja ei se ole oikeasti ollut. Ei, mutta ne on aggressiivisempia eläimiä tyyliä, että ne on tosi vaarallisia. Meillä on yksi oikea vastaus. 30 ihmistä leopardit tappaa vuodessa. Mulla on 300 striikki jo vastauksessa. No niin, Arto. Toi vuotta, vittu, ne ei raportoi missään Savannilla yhtään hevon vittu mihinkään. Ei Savannilla niitä, ei, mutta siis jossain Intiassa näissä niin on mun mielestä aika iso ongelma, että nehän vetelee siellä kaupungissa. Tuossa pitäisi olla tarkennus siitä, että niitähän menee tuhansia varmaan oikeasti, kun ne vetelee tuolla punaisella keihään kanssa. Mutta odotapa seuraava kysymystä, mikä. Tämä seuraava kysymys luokin sulle sitten semmoisen curveballin. Kuinka monta ihmistä koirat tappavat keskimäärin vuodessa? Koiria on aika paljon enemmän. Tämä, this makes a lot more sense. Koira, kun purasi Suomessa on 750 koiraa Suomessa. Koska koira voi tappaa ihmisen pelkästään sillä, että se puree sua ja se tulehtuu ja sä saat jonkun verenmyrkytyksen siitä. Ja näitä voi tapahtua vahingossakin. Meillä on yksi oikea vastaus. 2500 ihmistä keskimäärin vuodessa tappaa. Kuka sanoi 2500? Minä. No niin. Tilanne, katsaus. Arton johtaa roivasti. Niko on kakkosena. Niklas kolmantena. Mike tulee perässä. Mutta tässä on vielä monta kysymystä, missä voidaan korjata tilanne. Kuinka paljon ihmiskeon painosta on bakteereja? 5-6%, 1-2%, 10-12, 15-20. Meillä on kaksi oikeaa vastausta. Ketä sanoi 1-2%? Arton ja Niklas. Arton on kyllä roimassa johdossa tällä hetkellä. Nämä on vähän semmoisia, että joutuu arvaamaan, mutta äijä etti Googlesta vastauksen. Missä maassa on pienimmät penikset keskiarvollisesti?
Kiina, Taiwan, Ruotsi, Kambodia. Meillä on 0 oikeaa vastausta. Mä kaikki sanon Taiwan. Mäkin olisin veikannut Taiwan. Mä sanoin Kiina. Mäkin sanoin Kiina. Ei, Kambodia. Se ei ollut Kiina. Tästä meillä oli keskustelu, me yritettiin miettiä, minkä takia se on näin, niin siellähän oli jossain vaiheessa todella paljon sitä nälänhätää sotien takia, niin olisiko voinut olla sillä, että kun ei oikein tullut tarpeeksi ravintoakaan, niin ei murrosikäkään mennyt ihan loppuun asti tai jotain. Who knows? Kuinka paljon ihmiskeho keskimäärin tuottaa sylkeä päivässä? 0-5 litraa, 1-2 litraa, 2-3 litraa, 3-4 litraa. Ei jumalauta, mä en. Oikea vastaus, 1-2 litraa. Tämä olisin osannut arvaa. Ihan vaan niin kuin sellaisella miettisen, paljon tuota räkää tulee koko ajan. Niklas ja Niko vastasivat oikein. Ja Niklas on mennyt johtoon. Kato Arto, sä alat tippumaan jo. Mikä on kuplamuovin alkuperäinen käyttötarkoitus? Tapetti, pakkausmateriaali, uimaltaan suojus, autojen äänieristys. Jaa. Ei se ainakaan tapetti ole. No ei voi olla joo. Eikä se, olisiko tämä kompa, että se on pakkausmateriaali? Mutta... Niin. No sitä käytetään kyllä uimaltaan suojuksena. Miksi se käytetään uimaltaan suojuksena? Miksi se kelluu aivan? Tapetti. On jollain kyllä paskanin tyyli, makkukelanit. Minäpä laitan tapetiksi. Mikä vitun pointti? Mitä sit niin, se poksahtaa? Niin, tai sit jos no ei, vaan ne on nimenomaan sun kaltaisia ihmisiä varten, kun sä just sanoit, että sä oot alkanut rystyset ihan paskaksi, niin tiedätkö, ei mene rikki kädessä. Niin. Fiksu. No meillä on kuplamuovi seinä täynnä. Joo, täytyy käydä ostaamassa. Missäpä maailmaa kannabista käytettiin ensimmäistä kertaa? Tämä on vähän veikkuli kysymys, koska me ei varmasti voida tietää, mutta niin kuin ollaan käytetty, että ollaan jotain kirjaa saatu siitä tavallaan esille historiallisesti, mitä me tiedetään, että ollaan saatu tallennettua dataa. Oikea vastaus on Kiina. Kiinassa ollaan käytetty. Mä olisin kyllä Kiinaa veikon itsekin, mutta mä en tiedä, kasvaako Kiinassa kannabista. Kai sitä voi kasvaa. Kiinan lääketiede on niin helvetin. Niin, tämän takia mä käyn se Kiina. Niin. Ai kuka vastasi oikein? Mikä oli aina, joka arvasi oikein? No, Kiinassa on testannut kaiken ekan. Mitä sana alkoholi alun perin tarkoittaa arabian kielellä? Makeaa juomaa, myrkkyä, kehoa syövää henkeä, pyhää nestettä. Kaksi oikeaa vastausta. Kehoa syövää henkeä. Mä olisin kyllä myrkyksillä kanssa laittanut. Joo, mä laitan myrkyksi. No. Sitähän se on. No sitä se on, desinfiointiainetta. Mutta arabiasta, niin nehän on luperikin vähän. Dingeli dong siellä, niin nehän luulee kaikki tuon henkimaailman juttuja joka asia. Mutta eikö arabit, käyttääkö ne alkoholia paljon? Eikö se just nimenomaan niin kuin arabit ole aika paljon alkoholivastaisia? On. Missä maassa on korkeimmat testosteronitasot keskimääräisesti? Mongolia, Etiopia, Pakistan, Nigeria. Aha, aika veikeä. Tämä on veikeä. Mutta jos mä mietin tarkkaan, niin mä arvasin oikein näistä, koska mulle esitettiin nämä kysymykset, mä en näitä itse hakenut, niin mä arvasin tämän oikein. Mongolia on oikein. Tsekatkaa vittu, ottakaapa vähän selkoa, millaisia ihmisiä mongoliat on. Siis ne on ihan hulluja. Ne elinolosuhteet, kaikki, ja vittu Genghis Khanista lähtien, ne on ihan hullu ihmisiä, ne on ihan sairaita, niin ne ei yhtään, ne on niin maskuliinisia kuin voi vaan olla, niin ne ei yhtään ihmettele semmoista testosteronitasot korkealla.
Se on muuten jännä. Miten se Genghis Khanin sitä ihme geeniperimää nyt? Eikö se joku, mikä se suhde on, joku 1/3 ihmisistä omaa se, tai geeniä sitä? Sä äijä nimittäin nussinut pikkusen. Tilannekatsaus. Niklas johtaa. Mike tulee kovaa perässä kakkosena. Arton on tippunut 3. sijalle. Ja Niko on 4. Mä pidän häntä. Mutta tilanne voi vielä muuttua. Mikä on maailman kiimaisin eläinlaji? Tällaisen sarvikuono, keisaripingviini, delfiini, bonobos. Mikä vittu on bonobos? Mikä vittu on bonobos? Toivottavasti ei ainakaan oikea vastaus. Mun tulee mieleen vaan bonbon karkin niistä. No. Varmaan se vittu rotta siinä bussikyljessä, se on varmaan kuin bonobos. Vittu. Yksi oikea vastaus, onko tämä Arttonin vastaus? Joo. Se oli kyllä arvaus. Sä sanoit, että sä tiedät. Kun mä ajattelin, että siellä tulisi jänis vastauksena, mutta siellä ei ollut semmoista vaihtoehtoa. Ei keisari. Se olisi kyllä pitänyt paikkansa. Se olisi... Mikä se vastaus on? Keisaripingviini. Keisaripingviini. Mutta onko se mitattu sillä tavalla, kun eikö keisaripingviini tehdä matkaa ihan helvetin pitkän matkan sen, ja sinne tulee takaisin nussimaan, niin onko se mitattu sillä, että kuka, mikä eläinlaji on valmis matkustamaan pisimmälle pillun takia? Vai onko se vaan sitten... Varmaan että paljonko niitä niin populaatio kasvaa. Niin virusta. Meillä on ollut siis jäneksiä, se oli ihan... Niitä oli yli 4 ja sitten kuukauden päästä niin oli 24, niin oikeasti. Pingviinäkin on aika monen lössijalla siellä, kun ne menee, niin varmaan voisi pitänyt miettiä sitä. Mä mietin, pistin bonomus, kun mä en tiedä, mikä vittu se on. Mikä se on? Se joku panoeläin. En mä tiedä. Timo, mikä? Googla. No vittu, nyt googlata. Bono. Bonobos. Boss. Se on joku apina. Tämmönen musta apina. Niin on. Semmoinen ihan perus. Semmoinen, no, jos mietitte niinku Mike tummana ja karvat Mikelle, niin se on niinku sen näköinen. Mr. Bonobos. Miksi, en mä tiedä, miksi nimi on Bonobos? Tuossa on Wikipedia, katsotaan tuossa. Käännetään suomen kielellä vielä. Apinat ei ole, niitä populaatio on hirveän korkea ikinä yhdyskunnassa. Kääpiösimpanssiksi. Mutta. Ja harvemmin kääpiösimpanssi. Joku vielä harvinainen, niin se tarkoittaa, että se ei pane ikinä. Viimeisenä on varmaan pandakarhu noista. Maailman nirsoin eläin. Urosten paino vaihtelee 34-60 kilon. No ihmisen kokosi, 60 kilona on ihminen. Tosi ihmismäinen. Lajille tunnomaista on pystysuora asento. Seksuaalisen toiminnan merkittävä rooli sen yhteiskunnassa. No on oikein aika kiimaisia. Saanko tässä lisäpisteitä, jos vastaa nopea tuohon kyssäriin? Kyllä. Niin just joo, eli jos on niin kuin, vaikka olisi harvempi oikein, mutta jos kaikki oikeat ovat tosi nopeasti, niin silläkin voi voittaa. Kyllä. Millä tavalla ihoa hoidettiin antiikin Roomassa? Kylpeminen viinissä, kyynelien hakkaaminen ihoon, hankaaminen, kuoriminen hiekkapaperilla, kasvohoito linnun lannalla. Oliko muka hiekkapaperia tuohon aikaan? Nyt toivotaan, että oli, koska mä veikkasin sitä. Normaali, joo, oli... Varmaan jonkun eläimen nahkat saattaa olla niin semmoista karheita, että sitä käydetään sitten jollain hiomapaperina. Oletteko ikinä miettinyt, minkä takia mun olkapää tuona niin säikellä? No se on sen takia, kun mulla olkapäällä koko ajan papukaija ja se paskantaa mun olkapäälle ja se linnun paska siinä koko ajan vetää sen ihon kireämmäksi. Niin vitu säikäiset olkapäät mun sen takia. Ja Mike menee johtoon, roimaan johtoon. Oho. Mikä oli oikea vastaus? Linnun kakka. Mikä on harvinaisen seksuaalinen fetissi? Nyt ei kannata miettiä tätä. Kiihottuminen ötököistä iholla, peräruiskusta kiihottuminen, kiihottuminen kivistä, kiihottuminen oksentamisesta. Ja miettikää nyt tätä, niin kuin... no se oli nopeat vastaukset. Kuka sanoi kiihottuminen oksennusta? Se on ainut oikea vastaus. Mike? Kuka vittu kiihottuu kivistä ja miten sä teet sen? Tai ötököistä iholla.
kiitos. No joo, se on kyllä. Mutta kyllä mä hifan ei niinku oksentamisesta. Mä, niinku, jos muija niinku sylkee mun naamalle, se on kiihottavaa. Mutta jos se vetää, niin ei kiitos. Se ero. Siinä on niinku, sen kaunis ero. Mä ajattelen, että se olisi kiva, kun se on niin, niin kuin neutraali. Kuitenkin no, oksennus, joku voi jostain niin kuin ällättävästä tiedätkö, saada kikseen. Mutta... Niin, mutta se voi olla, tiedätkö, peniksen muotoinen kivi, sä tuikkasit sen. Tiedätkö, two girls, one cup. Niin, ja kuinka legendaarinen video sekin on. Kaikki meillä on kuitenkin nähty se vähintään 3 kertaa. Mutta onko se aito, vaan se editoitu? Mikä? Kyllä se on aito silloin. Se on joo. Hyi vittu. Mikä? Se on japanilaisia kuitenkin, ne on niin saatana outoa väkeä. Se on, joo. Two girls, one cup. Ei on, siis en mä muista, onko mä nähnyt, mutta kyllä muistan jostain alastelta, niin kuin, että mä oon kuullut tästä. Mutta en mä tiedä, onko mä ikinä niin kuin, visuaalisesti kattonut sitä videota. Siis mä voin, niin kuin, visuaalisesti, kertoa ja kuvailla tämän. Niin kuin, se menee pitkälti sille, että se on 2 naista. Ja ne on alasti, tiedätkö, ne on erottisesti. Siinä sä katsot, että se on okei, no niin, no niin. Sitten siinä on toinen nainen, se vaan niin kuin, oksentaa toisen suuhun. Ja sitten se vääntää paskat sen suuhun naamalle. No sitten se kiihottuminen loppuukin siihen yleensä sitten. Toinen oli sitten nähnyt, mä oon vasta kuullut varmaan jo. Durvaboni oli toinen aika paha, mikä pyöri silloin 90-luvulla. Mikä? Durvaboni. Mikä se oli? Durvaboni. No kerro. Se äijä astuttaa hevosen itseään. Joo, tämän mä olin sanomassa tämän seuraavaksi. Se taisi kuolla siihen. Se kuoli siihen ja se olisi selvinnyt, tästä on isompi tarina, jonka mä luin yhdestä kirjasta. Niin se sanottiin, että se olisi selvinnyt siitä, jos olisi mennyt sairaalaan, koska sen peräsuoli ilmeisesti täytty hevosen spermalla, ja se kuoli sitten siihen. Jos se olisi mennyt sairaalaan, se olisi selvinnyt siitä, mutta se pelkäsi, että se menettää sen duunipaikan, kun ihmiset saa selville, mitä tapahtuu, niin se ei mennyt sairaalaan, ja se kuoli sen takia. Mutta olisiko se ansainnut elää, no dude, jos saa annat hevosen nussi sua persese, niin luonnonvalinta toimi hyvin, Darwin teoria. No niin. Ja niin se testotimo känselättiin tämän jakson jälkeen. Mikä on hauiksen keskiverto ympärysmitta 20-30-vuotiaalla miehellä? 29,5 senttimetriä, 35,3 senttimetriä, 40,2 senttimetriä, 33,8. Jos me otettaisiin Amerikassa, niin se saattaisi olla jopa 40,2, koska ne on niin saatana läskejä siellä. Meillä on 2 oikeaa vastausta. Mä olisin halunnut vastaa 33, mutta mä olen liian nopea nappaa 35. Oliko 33 oikea? 33,8 oli oikea vastaus. Joo, mä olisin halunnut sanoa. Arton ja minä, monet ihmiset tietää oikean vastauksen tähän siitä, koska me valmennetaan ja me pyydetään ympärysmittoja ottaa, ja yleisesti missä se aloittelijan ympärysmitta on, niin se pystyy aika hyvin sitä arvota. Se on aika helppo päätellä siitä melkein, että se ei tota... Niitä yläpään tasoittajia ei hirveästi ole, jotka on reenannut, että se käisi jostain yli 40+. Niin se on aika lailla alhainen sitten se keskiverto kyllä sitten. Siellä löytyy niitä, jotka on 15 senttiä. Tiedätkö se pelkät luvut? Ei, mut vittu ei löydy 4-5. Poista. Ei vittu voi olla. Nyt mä otan mittanauhan tässä. No, ei ihan 15, mutta no, se 25. Oli ehkä 20. Niin. Mm. Että on semmoinen oikeasti niin kuin anorektisen kokoinen mies. Semmoinen 30-35 on aika perinteinen 60 kiloa. Perus frisbeegolfaaja. Jos miettii, että on varmaan 3000 ihmisen ympärysmittoja kattanut, niin ne on kuitenkin kaikki treenaavia ihmisiä, niin ottaa siitä vielä vähän keskiarvoa alemman, niin sitten se on aika hyvä siitä. Kyllä. Mike is making comeback with 3 in a row. Mikä on roimassa johdossa? Mä luulen, että tuosta... Striikistä saattaa saada myös lisäpisteitä. Mulla on 4800 pistettä. Kenellä nyrkkeilijällä on eniten nakautteja maailmassa? Eli kamppailu-urheilijat tietää tästä ehkä mahdollisesti. Meillä on Mike Tyson, Larry Holmes, Floyd Mayweather, Billy Bird. Tämä on kyllä aika vaikea. Ja siis meillä on tuo vittu somenyrkkeilijä tuo kuvassa vielä. Tuo on paha, kun ei noita kahta... Vittu edes tiedä, ketä ne on jo. Old school-tyypit tietää. Mä en tiedä nyt, mä en ole niin tietäjä. Ensin voi olla Mike Tyson, se on jotenkin liian helppo vastaus. Floyd Mayweatherilla on kyllä helvetin monta ottelua
onko siellä yli 50 ottelua pro-tasolla ja onko kaikki voittaa? Mä en ole ikinä seurannut nyrkkeilyä. Mä muistan jotenkin, että se Mayweather, että se oli enemmän semmoinen, että se meni distanselle, että se ei niinkään tyrmännyt. Niin ja ei kevyemmässä sarjassa olekaan niin paljon nakautteja kuitenkaan kuin sitten heavyweightissa. Ei. Oikea vastaus oli Billy Bird, vissiin vähän vanhempaa. Ikin kuullutkaan. En mäkään. Tai olen mä kuullut joskus, mutta en mä niin kuin osas hahmottaa tai tunnistaa. Mistä, onko tämä niin kuin appi, joka luo nuo kyssärit vai? Ei, kun mun työntekijät on luonut nämä kysymykset. Okei. Okay. Minä vuosikymmenellä pehmopornokuvalehdet tulevat ensimmäistä kertaa massatuotantoa ihmisten saataville. Arto, mieti näitä kysymyksiä ja mieti, olisiko Antti. Jos tuli vielä, että mikä läpi keksi näitä. Milloin pornolehdet tuli? 40, 50, 60, 70-luvulla. Kai niitä oli jo maailmansodassa. Ei kyllä ollut. Ne oli niin konservatiivisia silloin, että ei. Mä luulen, että maailmansota on ollut vähän niin kuin ponnahduskivenä tuohon sillä, että siitä sitten lähti vähän. Silloin oltiin niin siveellisiä niin vielä, että se ei kyllä ole, ei kyllä millään voinut. Kuvittaisin, että ne on jo aika Wild Wild Westin aikana siinä, milloin mikä vuosisata se olikaan olisi lähtenyt ensimmäistä niin kuin tämmöistä, kun silloin hyvin vapaa tuo seksuaalinen toiminta, mutta ympäri maapallon varmaan, mutta. Niin, mutta en mä usko, että sodan jälkeen. Ensimmäinen. Onhan niin huoraaminen ensimmäinen ammatti tässä, niin kuin mitä ikinä on ollutkaan. Että, niin kuin. Se on jo vanhi ammatti jo varmasti, mutta veikkaan. Että. Tiesittekö te, ootteko te kuullut tämän muuten? Apinoille, apina oli apinatarha, tai joku eläintarha, ja niille opetettiin käsite valuutasta. Eli niille annettiin joka päivä kolikko, ja siis ne opetti sen, että kun se otti sen kolikon ja laittoi johonkin luukkuun, niin ne sai banaaneet sieltä, herkkua, ruokaa. Ja ne ymmärsivät, ne saa joka päivä kolikon, ja tämän kolikon kun laittaa tonne, niin saa safkaa. Eka asia, mitä ne apinat teki, kun ne hiffasivat tämän, oli se, että ne antoi sen, ne miesapinat antoi sen kolikon naiselle, ja sinne nussi niitä. Ja ne naiset otti sen vastaan. Ei tiedetty. Ja me ollaan polveudettu tuosta, ja me ollaan aika apinoita kyllä, että me ollaan karvattomia, vähän sivistyneempiä, mutta basically that's the same shit, different day. Okei, viimeinen samaan liittyvä kysymys. Mikä näistä pornolehdistä julkaistiin ensimmäisenä? Playboy, Modern Man, Hustler, Penthouse. Okei, nyt mietkää, älkää vielä, no, te vastasitte jo. Playboy oli Hugh Hefnerin, ja milloin Hugh Hefner tuli, ja 50-luvulla se alkoi, niin se pystytte vähän niin kuin laskemaan, että voiko se olla edes Playboy. Siinä meillä jää kolme muuta vaihtoehtoa, jos ne on kuullut, kuinka legendaarisia ne on. Hustler kuulostaa aika modernille. Meillä on yksi oikea vastaus. Modern Man oli ensimmäisiä tällaisia pornolehtiä näistä neljästä. Kuka vastasi Modern Man? Noniin, mikä? Ja mikä onkin meidän voittaja? Näitä ei ole voittaja. Mun aikana ollutkaan. Arton tuli kolmanneksi. Kakkosena oli Niklas. Ja ylivoimaisena voittajana oli Pakkis Mike. Onneksi olkoon. Kiitos. Testot on niin nelosen champion. 2420. Mitä muuta sä olit tässä aikassa? Se riippuu montako kysymystä on ollut, mutta tää oli nyt iso. Ai, mulla 4800 oli mulla. Se oli hyvä. Hei, pitäkää show ihan hetkääkään yllä. Mä käyn katsoa, onko mun hevonen vielä tallella. Mikä? Kysy jotain. No vittu, mun hevonen on tuossa vapaa tuossa pihassa. Mä mietin, että onko se lähtenyt kävelemään tässä johonkin. Se on ekaa kertaa täällä. Mun itse asiassa täytyy edes poistua melkein paikalta. Mä olin varautunut noin tunnin settiin. Elkaa kohta olla puolitoista mennyt. Niklas, katso toi Messenger, jos te podcast. Joo, mä näen. Haluatko mä vastaa siellä vai onko tässä? Voit sä tässä, joo. Joo, siis voidaan toki ottaa. Mä vaan mietin silleen, että mä oon nyt aika niin kuin pari otteeseen ja periaatteessa kyllä käynyt ton läpi, niin en mä tiedä, onko mulla mitään uutta annettavaa periaatteessa. Mutta mulla on vaan omat kysymykset toki tuosta. Joo, mä laitan sulle viestiä, niin vaikka ensi viikko tai seuraava viikko, niin varmaan onnistuu. Joo. Kun en mä nyt sillä lailla kysellä. Mä kysyn enemmän sillä, mikä itteni kiinnostaa, varsinkin siitä, että mitä sä koit sen tasoeron siellä itse ja mitä sä, ja tämmöiset asiat, mitkä niin kuin sulkamaan kilpailussa muutenkin sulla ensimmäinen pro-kisa, että miten tämä koko
keissi, mitä susta tuntuisi ja tämmöinen. Joo, joo. Enemmän tämmöinen, joo, en mä, tää podaus on niin tylsää, mutta aina löytyy joo. Joka ihmisen semmoinen oma lähestymistä, mikä mua kiinnostaa hänen kokemuksista. Joo, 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 selkeä. Niin Timo, mä joudun hei poistua tässä kohtaa, mä olin varannut noin tunnin, niin tota, mä oon vähän myöhässä seuraavasta jutusta. Niin tota, kiitoksia hei. Kiitoksia. Nähdään. Lisää. Nähdään viikonloppuna. Yes, moro. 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 Joo, hevonen oli tallella. Se on melkein naapurin pihalla tuossa köhnyttää. Onko sulla kuin häly siinä hevosissa kiinni? Ei, se on ihan vapaa. Mä vaan luotan, että se ei hyppä aidan yli, vaikka se pystyisi sitten hypätä, mutta tota, ei sillä mihinkään. Tuleeko AirTagi siinä? Joo, kuuluu vaan kuin hirveä liikenne, kun häälinä autot vetää, pau, kuuluu tuo kohta. Niin on silleen, onkohan tuo mun hevonen tuolla vetää tuo kadulla, mutta... Papukaat tekee källiä, ottaa AirTagi itteensä ja lähtee lentämään. Timo katsoo, että hevonen lentää tuo. Mitä? Mä joskus oli, kun näitä vuohia oli, näkin karkaali oli jossain naapureita kukkapenkkejä syömässä ja naapurit talutti niitä aina tänne meille takaisin. Tämmöinen löytynyt siellä, että Jalmari on ollut vähän vieraisi. Onko se vuohi sellainen, että se hyökkää kimppuun tai lähtee puskemaan tai jotain? Ei. No joo, kyllä ne saattaa vähän silleen puskea, mutta esimerkiksi Jalmarille ei sille ole sarvia edes, että se on vähän semmoinen. On se tosi kiltti kyllä, että ei. Mutta onko Jalmari semmoinen, joka pitää sitä ihmismäisiä ääniä? Ei. Se välillä ne kuulostaa niin oikeasti, niin kuin ihminen huutaisi jotenkin epämääräisesti. No joo. Nyt kun sä sanoit, niin kyllä välillä ne huutaa siellä jossain. Jos ne on kadottanut kaverinsa tai jotain, niin ne huutaa niin siellä, niin. Kun joku tulee etsinne. Miten, vähän niin kuin ihmistä hakataan kepillä, niin se kuulostaa samalta kuin vuohi. Se huutaa, että hei. Mutta siis mihin kaikkeen vuohi käytetään? Vuohen maitoa voidaan käyttää, se toimii vähän niin kuin ruohonleikkurina toki. Onko vuohilla jotain muita käyttötarkoituksia kuin maataloudessa? Ei varmaan ihan lemmikkinä se meilläkin on sitten. Kai jotain vuohen maitoa jo jossain maissa tehdään juustoa ja maitoa, mutta en usko, että sen ihmeempiä. Lähteekö sitten villaa? En aika syyä. Pitääkö sitten kerää villaa tai jotain tällaista? Ei samalla tavalla, mitä vaikka lampailla tai... Tiesitkö, että vuohenmaidossa on rasvaa helvetisti? Mä kävin hakemaan tuossa semmoinen yksi kesä kauan sitten, eli tuossa semmoinen maatilatori tuossa Kluuvissa, ja mä menin ostamaan vuohenmaitoon 30% rasvaa. Sitten siellä luki kauheat varoitukset, että tota, se vanhenee tosi nopeita. Mä juoksin tuolta saatana kamppiin ja vääsin pannukaku. Ja voi jumalauta, että oli hyvä. Mä en pysty sieltä vuohen... juuston haju enkä vuohenmaidon haju, just koska ne haisee sillä, millä meidän vuohet haisee, niin mun tulee vaan mieleen ne siitä. Joo, mäkään tykkään yhtään vuohen juustosta ihan kauhean. Jalmarihajuinen pannari. Mä haisen ihan hevoselle tällä hetkellä. Mä siis se hevosen haju. Haluaako Arttani vähän pannukakku? Vittu, tää haju Jalmari. Joo, kiitos. Teettekö te paljon sellaisia proteiinipannareita? Teettekö te niin kuin... Olemme joskus tehnyt silleen, että niin kuin muussa on käytännössä banskuu ja kananmunia ja sitten heittää paljon. Ne on ihan hyviä kyllä. En ole vuosiin kyllä nyt taas tehnyt, mutta joskus sitä tuli harrastettua. Niin, tota, ihan semmoinen hyvä snack kyllä. Mä teen edelleen silloin täällä. Nyt mä oon vähän aikaa täällä farmilla tehnyt, mutta teen viime viikon loppuna taisin tehdä pitkästä aikaa. Siis kananmunia, banaania... Ihan pikkusen heittää tuota kanelia, kardemummaa, vaikka pari makeutustippaa, tai mä laitan sellaista vaahterasiirappia siihen sekaan, niin ihan luokkaan. Siis on hyviä, ihan semmoinen niin makroiltaankin järkevää. Joskus mä tein semmoisia, kutsutaan Greg Doucet, annas, keksynyt, mutta se anabolic french toastia, että heittää niin kuin, käytännössä jotain vaaleita leipää ja upottaa sen tota, valkuaisiin. Ja sitten siellä otetaan makeutusainetta ja kanelia paistaa sen, niin ne on kyllä hitoa hyviä ja ihan suht järkeviä makroa kanssa. Siis ihmiset, kookosrasvaa pannulle, sitten on kulho, jossa on valkuaista, just kanelia, kardemumma, jos tykkää niistä, ehkä jotain makeutustippuja, dippaat sen paahtuleivän siinä ja sitten heität siihen kookosrasvaa paistumaan. Ihan törkeä hyvä, ihan törkeä hyvä. Onko Niko sellainen makea ihminen vai? Olen joo, mutta mä oon sitten taas sellainen niinku herkkupersi enemmänkin, että mä,
mä tykkäsin vetää vaikka kilon karkkiin tästä yhdeltä istumalta. Mutta sanotaan näin, että siitä pääsi pois, sit, kun tuossa sokerikoukusta vähän niin kuin pääsi irtaantumaan ja dietti alkoi ja tolleen noin, niin alku oli ihan vitun tuskaa kirjaimellisesti. Sokerikoukku on aivan jäätävä, mikä mullakin oli. Ja sitten mullakin on niin kuin keho vielä sellainen, että se haluaa pitää rasvata jossain 30 varmaan. Mua vituttaa aina, kun mä näen Miken laittavan niitä irtokarkkikuvia sen Miken tankkapäivä. Ei täällä Brasilissa ole karkkeja. Täällä ei ole hyvää mättöä. Niin mäkin olin aina kunnon karkkihiiri, mutta en ole nyt onko siellä suklaata? On, mutta mä en ole suklaa-ihminen. Niin kuin, tai siis onhan suklaa hyvää, ihan yhtä hyvältä. Mutta se, mä niin kuin, tässä irtokarkit... sokeri, ihan puhua sokeri vaan, niin mä oon semmonen ollut kanssa ihan lapsesta asti, mutta joo. Ei enää mene, ei oo, toinen pulla, kaikki semmoset kuivat kakut, ei makeet, ei saa olla semmonen ökkö, vaan se on semmonen kakku, minkä sä joudut dippaa kahviin, ja sit sä syöt sen. Niin se on niin mulla toi on mulla niinku keliakia myötä jäänyt tommoset taas pois, koska kaikki gluteenit tuovat, ne on niin kuivia, semmosia pahoja, että ne vaan murenee, etteikö sä käteen, kun sä yrität ottaa kiinni jostain akelileivoksesta. Et... ja mikä on Arton Kalekin tankkausherkkuissa, sun tankkaus tai cheat-päivä, niin mitä sä syöt sitten? Mikä... tortilla ja sushi. Ja siis joku jäätävä saattaa olla kans. Mä käytin just tuota pari viikonloppua sitten tuossa Helsingissä on semmonen sushi and roll, että tavallaan sä tilaat, ne tuo pöytään sen sushin, niin ihan hands down parasta sushia, mitä ikinä syönyt. Mut se oli ihan helvetin kallista kanssa, se oli joku sakeli satasen lasku siitä, mutta oli hyvä. Joo. Siis sä tortilla, niin onko sit gluteenittomia hyviä tortilla-räppejä? Niitä on tullut joo. Pitkään oli, varmaan siksi mä tykkäänkin nyt tortilla, kun niin pitkään joutui syömään vaan niitä takolaivoja. Niin on tullut semmosia hyviä lättyjä, mitkä ei halkea heti, kun niitä yrittää taittaa. Niin se on ollut ihan jees. Ihan jees. Kyllä sanoit, että mäkkäri on edelleen siinä. Mä oon niin tylsä. Triplajuustoi. Mä söin siis yhdessä vaiheessa joka ikinen päivä mäkkärissä. Mä diettasin sillä lailla. Mulla oli 3 triplajuustoa joka ilta. Mä tein, se vaan toimi. Mulla on muuten kaikki hyvin kuviot. Ja mä pääsin tosi alhaisiin rasvaprosentteihin. Ja siis mä olin sillä lailla, että meillä kävi sillä lailla, että meidän piti ostaa yksi farmi. Ja me ei saatu rahoitusta siihen farmiin, koska me oltiin gringoja täällä Brasiliassa. Ja siis mä vituttiin, mulla oli pakko saada joku projekti. Se mun harmitti, että me ei saatukaan sitä pankkihommaa. Me oltaisiin haluttu ostaa se just se farmi silloin. Ja sitten mulla oli vain joku pakkoprojekti. Mä olin niin sixpackin äkkyä, mä söin mäkkäri joka päivä. Sitten mä vaan katsoin, että ei vittu, tuolla on kilpaa. Kehorakennuskisat 5 viikon päästä tuosta naapurikaupunkissa. Mä mietin, että jos mä lopetan mäkkärin, niin voisinko mä päästä 5 viikossa kisakuntaan? Sitten oli vaan semmoinen challenge, että okei, mennään läpällä tuonne kattoon. No mä tulin tokaksi siinä sillä, että ei se nyt ihan huonosti mennyt kuitenkaan, mutta en ollut mitenkään niin kireässä kunnossa, mutta mä olin ihan vitun paineen, mä söin yli 3 kiloa hiilaria sinne tälleen. Mutta se oli semmoinen, että mä nauroin vaan, että mä käytännössä pääsin tosi tiukkaan kuntoon, vaikka mä söin mäkkäriä joka ikinen päivä. Mutta mä en söin mitään ranskalaisia suklaita, tai siis niin kuin piirtelöitä sun muita, että se oli vaan sitä leipää ja okei, ei se mäkkärin liha kuitenkaan vissi ihan kauan puhtaamasta päästä, mutta... Kyllä tarpeeksi alas, kun kalorit tai kulutuksen nostaa sitten, niin kyllä sitä voi syödä vaikka mitään käytännössä. Miten sä Artonilla haluatko kertoa vähän sun kisadietissä? Olet aina ollut aika tiukassa kunnossa kisoissa, niin miten sulla nyt? Onko tilanne hyvä? Oletko sä hyvässä aikataulussa? Joudut sä ottaa loppukirjaa? Ajoissa ollaan. Että mun, mulla on tosi itse asiassa rentoa tämä dietti nyt, että ei niin kuin tunnukaan silleen dietiltä. Mulla on joku ehkä 7 kiloa lähtenyt nyt 7. viikossa. Tässä mitä tässä on vielä 9.5 viikkoa kisoihin, niin silleen olet joku 5 kiloa, mutta tarvii vielä tässä rasvaa sulatella ja on hyvin aikaa. Että ei niin kuin mikään silleen hätä. Mulla on joka viikko ollut nyt tämä, niin kuin esimerkiksi vapaa-ateria, käynyt just sushilla tai tehnyt tortillaa tai käynyt leffasottona tai irtareet ja jäätelyä tällä, että se on ollut niin kuin tosi hyvä. Kardio mä nyt painan semmoinen 1,5 tuntia joka päivä. Lepopäivisin mulla on 50 minuuttia, mutta silleen kun mulla on niin passiivinen duuni, mä istun tässä koneella, tiedätkö sä valmennushommia painaa aamusta iltaan ja jossain vaiheessa vaan salilla vääntää puntin, niin se kardio on silleen oltava kuitenkin mukana, kun on niin sakelin passiivinen muuten. Mä tykkäsin kardiosta, se oli niinku lempiä asioita aina. Tämä on hyvä tapa käynnistää päivä kanssa. Tulee semmoinen fresh start.
Päähikoilla ja käy suihkussa ja tekee aamupalat, niin se on kyllä kiva. Et mulla oli offinkin läpi, oli kardio just, kun on niin passiivinen duuni, että aamulla joku pienlenkki tai sitten fillari polkea. Mulla on tuossa fillari, mitä pääsee sitten jumppaina. Laittaa YouTubesta jonkun hyvän videon vaan pyöriin ja se menee nopeasti. Onko sulla missä määrin sulla kalorit, sulla 30 minuuttia vaan kardioa? Mulla on 3 tonnia reenipäivisin ja 2,5 lepopäivisin, mutta silleen, että ei ole niin kuin nälkää silleen suoranaisesti. Mutta mullakin on mun set pointti, niin kuin missä keho tykkää olla rasvaprosentiltaan, on luontoisesti tosi alhainen. Mähän on ollut semmoinen ihan tosi naru ja oikeasti vaikea saada sitä painoa, niin se taas on etuna tälleen dietillä, mikä taas sitten on haasteena kehityskaudella, mutta jos silleen, että kireeksi on verrattain helppo päästä. Oliko siellä tiettyä pisteä, semmoisia kivaa kesäkondiksia, että totta kai kun mennään luonnottomaan alhaisia rasvoja, niin kaikilla alkaa enemmän tai vähemmän se, että tossu painaa nälkä ole läsnä, mutta tässä kohtaa niin tosi helppoa ja kivaa vielä. Onko se niin joka kerta nyt mennyt helpommin se dietti sun tavallaan? Joo. Nyt tämä ei niin kuin ole tuntunutkaan dietiltä vielä. Mä en tiedä, miten sulla, Niko, että onko preppi alkanut painaa vielä tässä kohtaa? No kyllähän se painoi jo heti ensimmäisen viikon jälkeen, kun mä lähdin 108 kilossa suurin piirtein ja nyt mulla on paino jossain 9, mitä se mahtaa olla, jonkun 96-97 suurin piirtein. Mutta sitten taas siihen on tottunut jo nyt siihen läsnä olevan nälkää, ja sitten kun se on kuitenkin semmoinen nälkä, että sen sietää, kun ei se ole semmoinen nälkä, että veresokerit on niin kuin alhaalla, niin se nyt kuuluu tähän näin, ja tämä on ollut oma valinta. Niin sitten toisaalta en mä, niin kuin jotkut valittaa sitä koko ajan, mäkin tunnen niin kuin tuttuja podareja, kun sitten ne valittaa, vittu kun on nälkää, niin se, no tämä on teidän valinta, että se nyt vaan on osa tätä näin, ja että jos sä haluat niin kuin tiputtaa rasvaa, tiputtaa painoa, niin sun täytyy syödä vähemmän, mitä kulutat, niin se nyt vaan sit menee. Siis toi, mulla oli se, kun mä tein ekodiettini mun eka 2018, kun mä kisasin, niin mä kärsin. Mulla oli 16 viikon dietti. Eka 3 viikkoa meni hyvin, sen jälkeen viikot 13 viikkoa mä kärsin ihan vitusti. Se oli ihan hirveä. Mun ajatusmalli oli koko ajan, että mä kärsin. Ja se oli ihan hirveä aikaa. Mä vaan mietin, milloin mä saan syödä karkkia tälleen. Mä olin ihan... Se oli state of mind. Luulet, se on kaikilla, niin joo, ja varsinkin kaikilla se eka preppi on semmoinen, kun ei tavallaan ole valmistautunut siihen, että miten kovaa se lyö vasten kasvoi. Sitten tässä kohtaa, kun niitä on jo useampi alla, niin se tavallaan osaa odottaa sitä pahinta osuutta. Niin sitten, okei, no siis mä sanoin äsken, että mulla ei ollut nälkä, niin se on mun nyttenkin silleen nälkä, mutta ei se silleen, vaan vertaa siihen, mitä se voisi olla, niin ei tämä niin kuin tunnu silleen miltään. Se itse asiassa, minkä mä sanon, se, mikä sitten taas niinku mun mielestä palkitsee tässä, on se, että mä en ole ikinä ollut näin hyvässä kunnossa. Niin sitten taas sit jotenkin ajattelin, että okei, vaikka mulla on nälkää, niin ei se mitään. Sitten sä voit mennä kuitenkin peiliin ja olla tyytyväinen siihen, mitä sä oot tehnyt töitä. Niin sitten jotenkin niinku, se on niinku ehkä jo tässä kohtaa palkinto siitä, niinku, että kannattaa vähän sietää sitä nälkää. Niin. Mä ajattelin sitten vikaksi, että mä niinku, aina kun mulla on nälkä, mä sanoin, että hyvä, jes. Mä saan kiksit siitä, että mä niinku tunsin nälkää tai piti tää kardio. Tai... Ja sitten mä alkoin mennä siihen. Että mä kisailisin täällä, niin mä astin aina mun tyttöystävälle herkkuja. Ja mä aina sanon, syö toi, miltä se maistuu, tiedätkö? Ja mä olin uuden Snickers, miltä se maistuu, syö toi. Se lihovaa ihan vitusti. Mä tein toi ihan sama, mä kävin just oikein edellisiltä, niin Snickers jäätelö. Sitten mä olin vaan, syö toi. Sitten toinen on silleen, haluatko sä niinku lihottaa mua? Sano vaan. Mun pitää lopettaa, niin joo, mä pääsen tonne eteenpäin. Rakkaani tulee tuolta töistä, niin joo. Lupasit, mä oon ajoissa. Joo, laitetaan vaan kellahan tuossa minun vaikka kuinka paljon pitkä podcast, ja kaikilla Artonillakin varmaan seuraava materia odottaa. Niin hei, tsemppiä kaikille kisaajille, teille kahdelle etenkin. Tsemppiä Mikelle, SKL, otahan hyviä kuvia, ihmiset arvostaa niitä tosi paljon. Tuukaa kaikki ihmiset hyvässä kunnossa kisaamaan. Mä olisin tosi paljon itse halunnut tulla Suomeen. Mä yritin järjestää asioita silleen, että mä olisin päässyt Suomeen tulee syyskuussa, mutta nyt näyttää vahvasti siltä, että en pääse. Mulla ei passi, koirat syö mun passinkin sun muuta tossa. Niin
En näillä näkymin pääse tulla Suomeen syyskuussa, mutta olisin halunnut tulla. Hei, kiitokset kaikille osallistujille. Kiitos. Ja tsemppiä. Kiitos kaikille. Kiitos. Ollaan me yhteydessä seuraavan lähetyksen kanssa sitten. Hyvä. Thank you.